Niin, toivottavasti tästä tulee jotakin, koska tämä on mulle tämmöinen extempore juttu. Mä en näitä useinkaan tee, enkä usko jatkossa kovinkaan usein tekeväni, koska mulla on tapana kirjoittaa itselleni etukäteen kaikki, mitä mä sanon, koska muuten se on ja tota noin. Ja tämä on tämmöinen ainutkertainen, tai en mä tiedä, ehkä tämä ei ole ainutkertainen, mutta joka tapauksessa luultavasti jää harvinaiseksi tämmöinen kalvinisti reagoi. Tämä on ihan oikea reaktiovideo. Tätä materiaalia, jota mä käsittelen tänään, niin en ole käynyt etukäteen kokonaan läpi. Mä olen kuunnellut sitä pätkän tuosta alusta ja totesin jo, että en mä jaksa kuunnella tuota loppua, että ihan sama. Mutta sitten mä kuuntelin, tässä on kyse Tiina Viikin Vaimo matskuu -nimisestä striimistä tai podcastista, no striimistä. Ja se syy, minkä takia mä käsittelen tätä, on se, että kun hän käsittelee tässä jollakin tasolla, hän käsittelee kristiuskoa ja nimenomaan ylöstempausta. Tässä jakson nimi on Vaimo matskuu ylöstempausiltamat. No sehän mua kiinnostaa kovastikin, koska mä olen nimenomaan tämän eskatologisen tyylisuunnan kriitikko ja olen näihin asioihin uskonut aikaisemmin, mutta en usko enää, vaan olen hylännyt nämä eskatologiset pointit, ja mun eskatologinen suuntautumiseni on ihan erilainen nykyään. Ja ihan siitä syystä, että kun ihminen, joka ei ole kristitty ja joka ei usko Jumalaan, vaan jonka vaimankatsomus on ihan erilainen, niin musta on mielenkiintoista kuunnella, kun hän nimenomaan kritisoi tai käsittelee tai käy läpi, tai en mä tiedä, mitä hän tässä nyt sitten tekee, mutta nimenomaan tätä ylöstempausta, niin se on mun mielestä mielenkiintoista. Ja syy, miksi mun mieli muuttuu, että miksi mä haluankin tämän nyt sitten niin kuunnella ja vieläpä sitten äänittää itseni ja kuvata itseni reagoimassa tähän, on syy siihen se, että kun mä kuuntelin tänään heiltä tätä Vihapuhe FM, mä kuuntelin viimeisintä Spotifysta löytyvää tallennetta kävelyllä tuossa äsken käydessäni, siinä hän reagoi johonkin tämmöiseen palautteeseen, jota hän oli saanut kirjeitse tästä hänen vaimomatskuun jaksosta. Ja ihan mielenkiintoista on tietää se, että on useampikin ihan niin kuin konservatiivikristityiksi tunnustautuvia, jotka kuuntelee tätä heidän lähetyksiään, koska helposti lähtee mukaan siihen semmoiseen kauhisteluun, semmoiseen, että kuin sä voit noita kuunnella, että noihan on rasisteja ja nehän on valkoisia suprematisteja ja nehän on sitä tistejä ja ne on tätä nistejä ja ne on natseja ja sitä ja tätä, mutta kun riittävästi, varsinkin kun sattuu edustamaan semmoista kristiuskon suuntaa kuin minä, joka huudetaan helposti hiljaiseksi jota ei haluta kuunnella, jonka argumentteja ei haluta kuunnella, vaan se on niin kuin done deal from the beginning, että se on valmiiksi päätetty, että tuo on harhaoppia. Niin sitä muodostuu semmoiseksi, että helpommin antaa myös sitten muille semmoisille, jotka edustaa ihan erilaista maailmankatsomusta, niin antaa heillekin sen tilan puhua, että sanoa, mitä he haluaa sanoa. Niin siitäkin voi ottaa sen, mikä on järkevää, ja voi jättää sen, mikä ei ole järkevää. Sen voi filtteröidä läpi sen, mikä tietää, että mikä kuuluu heidän maailmankuvaan, että miksi ne sanoo semmoisia asioita, mitä he sanoo. Ja mikä sitä huumoria, mikä sitä on mustaa huumoria, mikä sitä on asiatonta huumoria, niin jollekin voi pyöritellä silmiä joillekin asioille. Mutta yleisesti ottaen, mä oon tämän pariskunnan Junes Loka ja Tiina Viikin juttuja, olen kuunnellut joku sen jakson ja aina silloin tällöin, eritoten jos on jotakin niin kuin kiinnostavaa asiaa. Ja, niin siis sieltä tulee pitkälti melko niin täysipäistä ja loogista ja koherenttia ajatusta ja semmoista huutava pula nykyään, ja varsinkin niin kuin, kun se kolikon toinen puoli, sitä ei käännetä eikä kuunnella niitä, joilla on eriävä mielipide, niin kuin yleensäkään mistään semmoista asiasta, joka on yleinen totuus ja tälleen näin, niin sen takia tämmöisiä dissentereitä mä kuuntelen, vaikka he ei olekaan kristittyjä.
eikä edes siitä, niin kuin, ja no se, että he ei ole kristittyjä, ei, sehän ei ole niin kuin se kynnyskysymys, vaan se kynnyskysymys, joka joillekuille muodostuu, on nimenomaan tämä, että he on tämmöisiä poliittisesti epäkorrekteja, heillä on poliittisesti epäkorrektia huumoria ja heillä on poliittisesti epäkorrekteja aatteita ja ihmiset niitä sitten kauhistelee ja tälleen näin. Ihan siitäkin syystä, ihan vaan niin kuin kiusalla, niin haluan sitten kuunnella, mitä heillä on sanottavaa ja useimmiten käy sillä lailla sitten, että osoittautuu, että nämä ihmiset, joita sitten kaikki kauhistelee ja joista varoitellaan, että älä kuuntele vaan sitä, niin usein niillä on enempi järkevää sanottavaa kuin mitä sitä äkkiä luuliskaan, ellei tutustu. Ennakkoluuloja, sitä kaikki sortuu siihen samaan. Mutta joka tapauksessa, mä pätkän noin puolisen tuntia, mä jakson kuunnella, ja sitten mä totesin, että en mä jaksa kuunnella, mutta koska hän puhuu jotakin Kristuksen historiallisuuteen hän viittasi, ja mä en ollut ihan varma, että minne tämä on menossa, ja mä olin, että ei kai tämä ole vaan tätä osastoa nyt sitten, että Jeesuskin oli nyt sitten joku satuolento vai mitä. Mutta tässä oli se, hän soitti tuohon alkuun jonkun pätkä Jesus Christ Superstaria, ja sitten oli pätkä Gladiatori-elokuvastakin, ja no ihan mielenkiintoista sinällään tämä, että täällä oli jotain historiaa, osio, että oliko niillä semmoiset tatskat ja tämmöiset varusteet ja oliko naispuolisia gladiaattoreita ja tämmöistä näin. Ja mielenkiintoista historiallista nippelitietoa. Mä tietysti lähestyn historiaa kirkkohistorian kannalta. Mä yritän löytää täältä sen kohan, missä nimenomaan puhutaan tästä ylöstempauksesta ja muutenkin niin kuin kristiuskosta. Ja mä käsitin, että tässä oli niin kuin kreationismi oli kans. Mä vaan haluan tietää, mitä hän puhuu. Mitä hän sanoo. Päätään, että mikä on suomalaisuutta, ketkä on suomalaisuutta. Ruoka- ja alkoholivarantoja, tai ainakin näin Lallin vaimo olisi väittänyt. Tässä puhutaan piispa Henrikistä ja Lallista. On mytologiaa sinänsä, että siitä ei ole mitään tietoa, että onko tällaista ristiretkiä edes tapahtunut, mutta tällainen niin 1100-luvulla, niin kyllä silloin ainakin varmasti sellaista niin tunnustelua on ollut Suomen suuntaan siitä. Ei niin tuo aiheeseen. Tai siis siihen ylöstempaukseen oikein millään tavalla. Käännyttä pakanoita olisi, että ja niin nämä suomalaiset keskiajan linnat on hyvin semmoisia käytännöllisiä, ne on luotu niin kuin olemaan käytännöllisiä kovissa talviolosuhteissa, niissä on hyvin vähän ikkunoita, jos lainkaan, ja pienet ikkunat, ja ne on nimenomaan ja ruottalaiset tuli Suomeen ja sanoi, että tälleen rakennetaan linnoin. Sen juhlapaikkoja ja palatseja. Sitten kun tämä kristillinen yhtenäiskulttuuri alkoi levitä, niin samalla alkoi ylipäätään syntyä tämä suomalainen yhtenäiskulttuuri, eli siis tämä niin kuin yhdeksi kansaksi. Niin siksi tämä niin kuin Pähkinäsaaren rauha ja ensimmäinen ristiretki on niin kuin poikkeuksellisia tapahtumia historiassa, että niillä on niin suuri vaikutus vielä näinkin pitkän ajan. Tämä on mielenkiintoista juttu, kannattaa kuunnella tämä. Että siinä niin kuin, luotiin pohjaa niin kuin, suomalaiselle kulttuurille ja sille ylipäätään, että mikä on suomalaisuutta, ketkä on suomalaisia ja ketkä sitten on ruotsalaisia ja ketkä on venäläisiä. Ja sitten tietenkin tuli myöhemmin sitten Kustaa Vaasan aikaan uskonpuhdistus, jota sitten on hyvin usein
nimenomaan tämä niin kuin kristiuskon vaikutus täällä Pohjolassa, se nähdään siitä, niin kuin hänkin sen tästä niin kuin esittää tälleen niin kuin ristiretkien kautta, ja että sieltä tulee uhka, jota vastaan pitää sitten liittoutua yhdessä, ja se muodostaa sen niin kuin se kansallisen identiteetin, mutta sitten taas vähän matkaa mennään eteenpäin, ja sitten hän sanoo sitten taas toisaalta, että sen myötä, kun kristiusko rantautuu tänne näin, niin sen myötä alkaa muodostua tämmöinen kristillinen yhtenäiskulttuuri, alkaa tämä suomalainen kulttuuri löytää vähän niin kuin itseään. Ja tämä on sitten vähän niin kuin semmoinen, että kumminko se niin kuin on, että no tietysti se voi olla varmaan vähän molemmilla tavoilla, mutta se, mitä mä haen tässä vähän niin kuin takaa, on se, että tämä ei tietenkään ole se, mitä niin kuin ihmiset haluaa kuulla, eikä tämä niin varmaan resonoi muulle kuin semmoiselle, joka ajattelee Jumalasta ja Jumalan kaikkivaltiudesta ja Jumalan suunnitelmasta siitä, millä tavalla Jumala toimii historiassa samalla tavalla kuin mä ja kalvinistit yleensäkin. Mutta sitä ajatellaan just sillä lailla, että vainolainen tulee tuolta ja sitä vastaan liittoudutaan ja nyt se vallotti meidät ja teki meistä jotakin muuta kuin mitä me ollaan. Se on hirveän helppo ajatella sillä tavalla, että joo, miekkalähetys ei hyvä ja niin väkivallan käännyttäminen ei hyvä, mutta silti, ja tämä on se, niin kuin se, just se niin kuin meidän kristittyjen kannalta poliittisesti epäkorrekti ajatus on nimenomaan se, että näidenkin kautta Jumala toimii ja näiden kautta Jumala nimenomaan on tarkoittanut toimii ja että historia niin kuin kääriytyy, it unwraps, se kääriytyy auki sillä tavalla, juuri sillä tavalla, ja it plays out just sillä tavalla, kuin mitä Jumala on tarkoittanut. Ja ei ole tämmöisiä asioita kuin sattuma historiassa, ei tapahdu asioita sattumalta, ja me ajatellaan, että onpa niin kuin kurja juttu, että se piti mennä näin, mutta kun kokonaiskuvaa katsoo, niin siitä huolimatta, että yksittäisiä ihmisten tai suurienkin ihmisryhmien elämä on välillä ehkä ollut kurjaa ja he on kokenut tulleensa alistetuiksi tai jotakin muuta vastaavaa, niin nähdään se, että miten epätäydellisten ihmisten kautta Jumalan valtakunta kasvaa ja laajenee tässä maailmassa. Ja eihän se tietenkään tämmöiselle henkilölle, joka ei ole kristitty ja joka ajattelee vaan sitä, että ajattelee sen sillä lailla, että se on se ja sama, että kekkä sortaa toisiaan, niin se on paha asia. Niin se tämä on just poliittisesti epäkorrekti aspekti tässä niin kuin meidän kannalta on se, että meidän on ihan turha lähteä pyytelemään Jumalan puolesta anteeksi ja olla hirveän pahoillaan ja kaikkea muuta tämmöistä, että ei me voida sille mitään, että millainen historia on. Ei me voida sille mitään, että mitä kristinuskon nimissä on tehty. Mutta silti kun me katsotaan sitä taaksepäin, katsotaan kokonaiskuvaa niin nähdään, mikä se, niin kuin se isossa mittakaavassa tämä niin kuin historian hedelmä on ollut, niin mä olen itse sitä mieltä, että meidän on pakko todeta, että Jumala kyllä tietää, mitä hän tekee. Ja että kokonaisuutta katsoen me voidaan nähdä tämmöinen niin kuin positiivinen kehityskaari tässä. Me voidaan kristittyinä nähdä hirveän määrä vaivaa sen eteen, että ollaan hirveän apologeettisia ja pyydellään anteeksi, modellaan ja selitellään ja kaikkea muuta tämmöistä, mutta sitä sopii kysyä, että se missä maailmassa sä elät nyt, niin onko tämä niin kuin kivempi maailma elää kuin mitä se joku keräilijöitä ja kalastajien heimo Suomi on ollut silloin ennen uskonpuhdistusta ja ennen tätä kun renesanssi ja uskonpuhdistus on rantautunut tänne Suomeen. Niin sitä voi ihan itse kukin voi tykönä sen miettiä, että kummalla tavalla olisi kivempi. Ja mä olen aika varma siitä, että aika moni vastaa, että kyllä tämä on parempi näin. Ja niin kuin Tiina Viik tuossa sanoi, niin kyllä mä uskon, että nimenomaan, että se on ollut niin kuin kristillisen kulttuurin sivistävä vaikutus. Sieltä tulee nämä meidän tämmöiset niin kuin ajatukset, jossa puhutaan niin kuin nimenomaan ihmisarvosta ja muista tämmöistä asioista, tämmöiset niin kuin korkeat filosofiset ajatukset. Ne on lainaa kristillisestä kulttuurista, joten jos et halua pitää niitä, niin ole hyvä ja palauta ne. Mutta tietysti en halua Tiinaa esittää väärässä valossa, vaan
huomata tietenkin sen, että hän on itse sanonut, että hän arvostaa tällaista ja hän haluaa säilyttää tällaisen niin kuin, tämmöisen niin kuin kristillisen yhtenäiskulttuurin. Ja se on tietysti niin kuin positiivinen asia, mutta sehän tietenkään ketään pelasta. Mutta tota, niin ihan positiivinen nyökkäys täältä, positiivinen hatunnosto. Joo, kristillinen yhtenäiskulttuuri, kyllä. Mutta eihän se sattumaa ole. Mä uskon sen, mitä Raamattu sanoo tästä, että siunattu on se kansakunta, jonka jumalana on Herra. Ja tota, se ei tietenkään tarkoita sitä, että kaikki nämä ihmiset, jotka kuuluu siihen kansaan, jonka nimi nyt on Suomi, ja joka nyt sitten on uskon puhdistajat tullut ja agrikolat ja kumppanit ja ristiretket ja pähkinäsaaren rahat ja bla bla ja näin päin pois. Ja tota, sitten on tehty kristillinen maa ja käyty kirkossa ahkerasti, kaikki on käynyt siellä. Kepillä on tökitty, jos joku on nukkunut ja kirkon penkissä. Ja jos ei ole käyty kirkossa, niin kyllä on nuhdetta tullut ja kaikkea muuta tämmöistä. Tämmöinen niin kuin, tietty tämmöinen niin kuin kristillinen pakkopaita ja tälleen näin, niin eihän nämä... Kaikki tämä hyvin kurinalainen kristillinen kulttuuri, eihän se itsessään ole näitä henkilöitä pelastus ollut. Kun ei se, että sä olet nimellisesti kristitty ja että sä oot käynyt läpi itse kristiuskon nämä tota, initiaatioriitit, kaste ja tota, osallistut ehtoolliselle kerran viikossa ja käyt kerkossa kerran viikossa ja kastatat lapsesi ja näin päin pois, niin eihän ne ole se, mikä pelastaa, vaan nimenomaan niin minä uskon ja tota, niin omassa uskossani ja opissani niin painotan nimenomaan henkilökohtaisen uskon ja henkilökohtaisen suhteen merkitystä. Että kristillinen kulttuuri on sellainen, jolla on tietty siunaus Jumalalta, mutta tota, se koituu loppujen lopuksi, se koituu sen kiroukseksi, koska ne ihmiset, jotka nauttii sen kristillisen kulttuurin hedelmistä ja Jumalan siunauksesta, vaikka he ei itse ole uskosta osallisia eikä he ole itse Jumalan valtakunnassa sisällä, niin kun he ei ymmärrä sitä, että se on nimenomaan Jumalalta saatu siunaus ja nimenomaan Jumalan valtakunnan hedelmää ja Jumalan valtakunnan tuottama siunausta heidän elämässään, se, että heillä on niin kuin tällainen yhteiskunta, jossa he saa elää ja olla rauhassa ja menestyä ja vaurastua ja olla terveitä ja elää kauan ja näin päin pois. Niin kun he ei ymmärrä sitä, niin he ei arvosta sitä ja he nimenomaan purkaa, he nimenomaan osallistuu, koska heillä ei ole oikein maailmankuva eikä oikein maailmankatsomus, niin he nimenomaan osallistuu sen yhteiskunnan rappauttamiseen ja purkamiseen, että se mitä kristinusko on rakentanut, se mitä kristillinen kulttuuri on rakentanut, sitä he oman jumalattoman maailmankuvansa puitteissa ja tota, niin, niistä lähtökohdista, niin sitä he on samaan aikaan sieltä niin kuin alhaalta päin sitten purkaamassa. Ja sitten kun kristitytky vielä unohtaa tämän, niin se on se yhteiskunnan meno. Ja Huonolta näyttää. Ja sitten taas toisaalta tässä on tämmöinen mielenkiintoinen juttu, että tämä on tämmöinen kivet huutaa tyyppinen skenaario, että se on jännää, kun ne ihmiset, jotka ei ole Jumalan valtakunnassa sisällä, ihmiset, jotka ei ole pelastettuja, niin he sanoo järkevämpiä ja kristillisempiä asioita kuin mitä ne, jotka on nykyään sitten näitä niin kuin kristillisiä ja kristittyjä ja seurakuntien johtajia ja pastoreita ja muuta tämmöisiä. Tämä pitäisi olla tämmöinen, niin kuin, tämmöinen niin kuin pieni herätyssaarna kristityille, että hei, tulee ihmisiä, jotka on jumalattomia, joilla on parempi maailmankuva kuin sulla. Ja mistä se johtuu? Se johtuu siitä, että heidän maailmankuvansa on lainaa kristillisestä maailmankuvasta. Ja meidän pitää ottaa tämä takaisin. Tämä kristillinen maailmankuva. Meidän pitää, we must claim it back. Se on meidän. Meidän se on. Mutta toi rant. Kuunnellaan se lisää. Miten sitä jatkuu? Ajoittain kutsuttu kolmanneksi ristiretkeksi. Eli siis se, kun Ruotsin valtiosta tuli luterilainen. Ja... Okei, no mä myönnän tässä itse, että mulla on itsellä sivistyksessä sellainen aukko, että mä en ole kovin hyvä tässä nimenomaan Suomen historiassa. Mua on kiinnostanut kirkkohistoriaa ja mua on kiinnostanut nimenomaan, ja mä oon oppinut nimenomaan sitä kautta, että tiettyjä ihmisiä, joita mä kuuntelen, jotka puhuu Amerikkaa, niin nyt sattumoisin ei käsittele Suomen kirkkohistoriaa, jotenka
Niin, joten tämä mulla on aukko tässä, mutta ilmeisesti tämä implikoi nyt siis sitä, että ennen kolmatta ristiretkeä oli katolinen Suomi ja vasta kolmannen ristiretken jälkeen tästä tulee protestanttinen, luterilainen Suomi. Luterilainen, ne ei ollut millään tapaa uskonnolliset, että niin suomalaisistakin tuli luterilaisia siksi, että tuolloin valtion kassa oli tyhjä ja rahalle oli tarvetta ja kirkolla sitä oli, niin sitten Joo, tämä on tämä yksi selitys, minkä mä oon kuullut, ja tämä on niinku tietysti melko kyyninen selitys, joka niinku selittää kaiken yksinkertaisesti vaan pelkästään tämmöisillä, niinku, no ihan sama, kyllä se riittää, että mä sanon, että se on kyyninen selitys. Mutta mulla on semmoinen muistikuva, että semmoinen kaveri kuin Bruce Gore, jolla on tosi hyvä kirkkohistorian luento täällä, hän on käsitellyt nimenomaan myös ottanut tämän niin kuin Ruotsin kuninkaan jostakin välistä. Hän käsitteli kristiuskon rantautumista Pohjoismaihin. Tämä on tosi hyvä kirkkohistoriasarja. Tämä kannattaa kuunnella läpitte. Ja jostakin näistä luennoista tämä kaveri, tämä Bruce Gore, hän kertoi tämmöisen jutun tästä Ruotsin kuninkaasta. Muistaakseni oli menossa takaisin Manner-Eurooppaan auttamaan Saksan protestantteja katolisia vastaan. Mä voin olla ihan väärässä, okei, mä voin muistaa tämän ihan väärin, mutta muistaakseni se oli noin. Ja matka oli, race was hard and track was slippery. Matka oli vaikea ja vaarallinen ja kun hän pääsi perille, niin ensimmäinen mitä hän teki oli, että hän polvistui, rukoili ääneen, kiitti Jumalaa siitä, että matka sujuu hyvin. Tai jotain tämmöistä. Se oli joku tämmöinen, mutta se oli kuitenkin joku tämmöinen niin hyvin selkeä tämmöinen niin kuin oman henkilökohtaisen uskon ja Jumalaan luottamuksen osoitus. Jotenka mun on vähän vaikea itteni uskoa ihan tosta vaan tätä narratiivia tästä, että se olisi ollut toi, että se niin kuin syyt olisi ollut yksistään pelkästään taloudelliset, että se olisi ollut se on hieno sana. Mä en saa nyt mitään hyviä sanoja ensin päähän, että se olisi ollut tämä niin kuin agenda sieltä, tai motivaatio. Ja se olisi ollut tämä motivaatio siellä takana niin kuin yksistään taloudellinen, että tarvitsee saada lisää rahaa valtiolle. Se voi olla niin, se voi olla, että se on osatekijä, mutta en mä usko, että se välttämättä on niin kuin yksistään. Mutta se syy, miksi mä oon skeptinen tälle, on tietysti se, että nämä on sekulaareja historiankirjoja, mistä nämä tarinat ja nämä narratiivit, nämä historiakertomukset omaksutaan. Ja esimerkiksi just sitten, kun on jotain just niin kuin kalvinismia ja muuta tämmöistä, niin kalvinismiahan on siitä liikkuu tämmöisiä sitkeitä juttuja, jotka on just peräisin jostain tietystä historiankirjasta ja sitten niitä saa olla oikomassa koko ajan, että kalvinistit, tiedätkö, ne oli menestysteologeja ja ne uskoivat että oikeasti, että se on niin kuin Jumalan, että se on merkki siitä, että on valittu, kun Jumala siunaa rahallisesti ja muuta tämmöistä hölpönpöppöä ja se perustuu just johonkin yhteen tiettyyn tyyppiin tuolla jossakin ja näin päin pois ja yhteen tiettyyn, yhdessä tietystä historian kirjassa lukee niin ja sen takia mä otan suolan kanssa nämä jutut, kun jumalattomat alkaa arvioimaan niin kuin sellaisten ihmisten käytöstä ja toimia ja motivaatioita, joista niin kuin minulla itselläni henkilökohtaisesti on korkeampi kuva, joista mulla on itsellä syytä uskoa, että he oli jumalisia ja että he oli uskovaisia ja että heidän luottamuksensa oli Herrassa, niin sitten kun tulee joku jumalaton historioitsija, joka sanoo, että eikä kuule, kirstut kolisi tyhjyyttään, niin muututtiin luterilaisiksi, kun saatiin sillä varjolla tyhjennetty kirkon kirstut, niin voi olla, mutta pidän korvan takana sen ajatuksen siitä, että voi olla että myöskin, että ei ollut, että se ei ole niin itsestäänselvää eikä yksi oikeinen juttu välttämättä. Sieltä tuli meidänkin sitten tuo kirkon tausta.
Ja tästä sitten päästäänkin siihen, että miten se kirkko sitten kehittyi ja muotoutui, koska monesti kuulee suvakkien vertaavan toisiinsa tai rinnastavan toisiinsa islamin maahantulon ja kristinuskon maahantulon, että no onhan kristinuskokin Lähi-idästä tullut niinkö vieras uskonto. Mutta se saapui tänne aivan eri tavalla kuin islam. Eli siis, että... Joo, ja lisäksi näillä ihmisillä, jotka sanoo näin, ja nyt sanoo, että niillä ei ole kompetenssia, koska niillä olisi kompetenssi siihen, koska ei se niin kauhean vaativaa loppujen lopuksi ole, mutta mitä he ei ole tehnyt, niin he ei ole verrannut näitä kahden Lähi-idästä tai sieltä samalta maantieteellistä alueelta ponnistavan uskonnon totuusväittämiä, maailmankatsomusta, filosofiaa, mitään näitä he ei ole pannut vastakkain. Ainut mitä he katsoo on, että tuolla on yksi geografinen alue, josta tulee 3 abrahamilaista valtauskontoa. Ne on varmaan kaikki sama juttu ihan vain sen takia, koska ne tulee samalta alueelta. Se on tosi niin kuin, ei sen kanssa voi lähteä edes vuorovaikuttaa. Se on niin kuin lähtökohtaisesti jo niin kuin niin menetetty peli. Laiskaa argumentaatiota, että niin kuin ei, laiskammaksi ei voi mennä. Sitten kun niin uskonpuhdistus oli toteutunut ja Agricola kehitti niin Suomen kirja, ensimmäisen virallisen niin Suomen kirjakielen. Ja se oli muuten, mitä Luther teki Saksassa kanssa. Kehitti saksaa, saksan kielen, kirjakieleen ja muuta tämmöistä näin. Luther teki hirvittävän paljon nimenomaan niin saksan kirjakielen eteen. Ja sieltä varmaan Agricolakin sai sen niin kuin kimmokkeen, koska Agricolahan oli Lutherin opissa Saksassa. Eteni niin, että meillä oli suomalaiset papit, jotka saarnasivat suomen kielellä. Hyvä juttu. Tosi hyvä juttu. Juuri niin kuin kuuluu olla. Alkujankin sillain hyvin suomalainen se itse kirkko. Että kaikki mitä siellä tapahtui suomeksi ja suomalaisten toimesta. Ja siksihän sitten evankelis... Ja se on ihan oikein, se on nimenomaan, se on Lutherin perintöä, koska nimenomaan Luther vastusti sitä, että hänen aikanaan siellä Saksassa kaikki oli latinaksi. Hän saarnasi saksaksi ja saksalaisille. Ja ihan samalla tavalla, kun Agricola tulee Saksasta takaisin Suomeen Lutherin opista, niin hänkin saarnaa suomeksi suomalaisille, niin se kuuluu olla. Ja hän on opettanut myös kaikki ne, jotka on osallistunut uskonpuhdistukseen täällä Suomessa, niin hän on opettanut hyvin ja opettanut samalla tavalla, että näin se kuuluu mennä. Se on oikein, juuri näin. Agricola on tämän maan tärkein uskonpuhdistaja. Luterilainen kirkko Suomessa on päätynyt olemaan jonkun verran erilainen kuin luterilaiset kirkot muualla, koska ne suomalaisten omat kansalliset ominaispiirteet on vaikuttaneet siihen, että minkälainen siitä kirkosta on tullut, minkälaisia arvoja sillä on. Ruotsin luterilaista kirkosta joku muu varmaan sanoisi ihan samalla tavalla, että joku, joka siellä sitten on tämmöinen niin kuin heidän tyylisensä kansallismielinen, niin varmasti sanoisi ihan samalla tavalla, että meillä täällä Ruotsissa on hyvin omanlainen kirkko ja se on tämmöinen sen takia, koska me ollaan ruottalaisia ja näin päin pois. Ja ei tämä ole millään tavalla tämmöinen niin kuin suomalaisille eksklusiivinen väite. Eikä tämä toisaalta ole kritiikki, tämä on vaan toteamus. Mitkä seikat uskonnossa sille on tärkeitä ja mitkä ei? Kristin uskolla on monet kasvot siinä mielessä, että se kristin uskon harjoittamisen kirjo on hyvin laaja. Mutta toisaalta kristinuskossa on silti tämmöinen niin kuin yhden totuuden periaate, se, että jossakin on joku totuus ja joku totuus on oikein ja se poissulkee kaiken muun. Mitä se tarkoittaa on se, että niin kauan kuin me emme ole päässeet yhteisymmärrykseen semmoista asioista, niin kuin esimerkiksi niin kuin kastemoodi tai ehtoollisen merkitys tai jotain muuta tämmöistä juttua, niin kauan meillä on eriäviä mielipiteitä ja meillä on eri seurasuutta
ehkä mä en saisi sanoa eriseurasuutta, koska se on nimenomaan, sehän tarkoittaa heresiaa, harhaoppisuutta. Se on niin kuin, ne on opillisia erimielisyyksiä, niin kuin meillä on erilliset kirkkokunnat, jotka uskoo eri asioita. Silti vaikka on eri kirkkokuntia, jotka on eri mieltä nyt sitten vaikka sitä kastemoodista, niin sehän ei tarkoita sitä, että kaikki kastemoodit on niin kuin oikein. Tai no kastemoodi on huono esimerkki, koska esimerkiksi joidenkin uskon tunnustusten mukaan kastaa voi upottamalla, pirskottamalla, valelemalla. No, sitten on tietysti baptistit, jotka on uskoa, ja baptistiset, nämä kristinuskon suunnat, jotka uskoa sitten tietysti, että upotetaan aina, mutta joku enempi jakolinjoja luova asia voisi olla sitten just vaikka ehtoollinen, että millä tavalla, mikä on ehtoollisen merkitys, millä tavalla Kristus on läsnä ehtoollisessa ja näin päin pois, vai onko ollenkaan erityisellä tavalla läsnä, vai onko se pelkkä symboli vai mitä muuta tämmöistä. Mutta siis joku näistä, jos puhutaan niin kuin, no just ehtoollista, niin lähdetään neljästä pääsuunnasta, lähdetään katolisten transsubstantaatioon. Sitten luterilaisten konsubstantaatio, sitten reformoitujen suprasubstantaatio, ja sitten tämä hyljäksitty swingliläinen, tämä memorialisti käsitys. Nämä on jo semmoinen asia, että ei käsittääkseni ole semmoista kirkkokuntaa maailmassa, joka toteaa, että se voi olla mikä vaan, ainakaan niin kuin virallisesti. Ja ne on toisensa poissulkevia. Okay. Ne on toisensa poissulkevia. Ne ei voi kaikki olla totta. Ne ei voi kaikki olla oikein. On jotkut kirkkokunnat tällä maapallolla, joilla on ehtoolliskäsitys oikein, ja muilla se on väärin. Me ei ole päästy yhteisymmärrykseen siitä, mikä on oikea ehtoolliskäsitys. Okay. Ja siitä syystä on eri kirkkokuntia. Tässäkin pistetään tämä niinku pelkästään niinku tämmöisten niin kuin etnisten ominaisuuksien tai kansallisten ominaisuuksien tai tämmöisten niin kuin kulttuurin. Mä tiedän, mitkä nyt piirteet pitää rajata tämän ulkopuolelle ja mitkä kaikki sulkee sisään, mutta nimenomaan, niin kuin, että koska suomalaiset on sellaisia kuin suomalaiset on, niin sen takia suomalaiset uskoo sillä tavalla kuin ne uskoo. No mä en itse usko sitä, vaan kaikkialla maailmassa on ajattelevia ihmisiä, jotka ottaa sen raamatun käteensä ja alkaa lukemaan sitä, ja sitten ne hoksaa sieltä, että hetkinen, se lukee noin. Riippuen siitä, millä tavalla ne tulkitsee sen, mitä ne lukee sieltä, sillä perusteella siitä kirjoista muodostuu sellainen kuin siitä muodostuu. Sitten toinen asia, mikä vaikuttaa siihen, että millaisia kirkosta niin kuin muodostuu, on se tradition tämä vaikutus, mikä siellä sen kyseisen kirkon historiassa on. Että eihän se nyt ole niin, että Suomen kirkko on esimerkiksi siihen, millainen Suomen kirkosta on muodostunut, että siihen ei millään tavalla vaikuttaisi se pitkä kristinuskon perinne ja traditio, mikä tuolla Manner-Euroopassa ja sitten tuolla Pohjois-Afrikassa on ollut aikoinaan, niin kuin kaiken muun kirkkoisät ja muut nämä tämmöiset. Nimenomaan luterilaisuus on hyvin traditionalistinen. Ja luterilaisuudessa hyvin paljon niin kuin painotetaan symbolismia ja siitä, millä papit pukeutuu ja millaisia koristeluita kirkkorakennuksissa on ja kaikkea maalauksia ja muita tämmöisiä juttuja ja mitä tehdään, missä järjestyksessä liturgiat, kaikki tämmöinen. Siinä on tosi paljon symboliikkaa ja siellä on niin kuin suunnilleen kaikessa on joku syy, minkä takia ne tekee niin kuin ne tekee ja missä järjestyksessä ne tekee. Eikä se tule tyhjästä, eikä se tule siitä, että koska suomalaiset on suomalaisia ja koska suomalainen kirkko muodostui tämmöiseksi. Vaan sillä on paljon pitemmät juuret, jotka ulottuu paljon kauemmas. Ei se mene sillä lailla, että tuli uskonpuhdistus ja sitten siitä syntyi luterilainen kirkko ja Luther keksi luterilaisten nämä liturgiat ja keksi pukea papit tämmöisiin vaatteisiin ja näin päin pois. Vaan nimenomaan oli uskonpuhdistus, ei Luther meinannut mistään katolista kirkosta edes lähteä pois alun perin. Hän piti sen, mikä hänen mielestä oli hyvää. Ja näissä
Suomen luterilaisen kirkon traditioissa hyvin paljon semmoista, mikä on, on ollut traditio jo kauan ennen Lutteria. Seikat uskonnossa sille on tärkeitä ja mitkä ei ja niin poispäin. Kun taas sitten islamin saapuminen, puhuttiin sitten Suomesta nykypäivänä tai historiallisesta niin kuin islamilaisesta valloitusretkistä, niin se on tapahtunut aina aivan eri tavalla. Eli ei niin, että paikalliset ihmiset kääntyisivät tähän uskoon ja alkaisivat omalla kielellään luomaan omaa versiota tästä uskosta, vaan se on tapahtunut aina väestön liikkumisen mukana. Eli siis, että tulee islamin uskoisia ihmisiä, jotka tuo sen uskon mukanaan. Ei niin, että paikallinen väestö yhtäkkiä keksii siihen islamiin kääntyä ja alkaa siitä kehittää omaa versiotaan. Ja se... Mä en ole ihan varma, onko mä nyt tuosta ihan samaa mieltä, koska islam on myös tämmöinen niin kuin hyvin ekspansiivinen uskonto ja nimenomaan militantti ekspansiivinen uskonto. Ja se on levinnyt historiallisesti, on levinnyt miekan avulla ja nimenomaan alistamalla niitä ihmisiä, joiden alueelle se on tullut ja käännyttämällä tai orjuuttamalla ne ihmiset, joiden alueelle se on tullut ja tälleen näin, mutta niin. Se on ihan oikein todettu ja siitä mä oon ihan samaa mieltä, niin se varmasti onkin, että islamilla ei ole samanlaista vaikutusta siellä kuin kristinuskolla siinä mielessä, että se nimenomaan antaa säilyttää oman niin kuin kansallisen tai tämmöisen niin kuin etnisen identiteetin. Ja kristinusko kumminkin puhtaimmillaan, tarkoituksenmukaisimmillaan painottaa sitä, että ketään ihmistä ei pysty käännyttämään yhtään mihkään, vaan ainut mitä ihmiselle voi kertoa on se, että tässä maailmassa on nyt uusi kuningas. Hänen nimensä on Jeesus Kristus. Hän on myös sinun kuningas, halusit tai et. Hän on tämän maailman valtias, hän on tämän maan valtias, halusit tai et. Kaikki maailman kuninkaat, kaikki maailman hallitsijat, kaikki maailman paavit, kaikki muut on hänelle alamaisia ja kaikkien pitää tehdä sillä lailla, kun hän haluaa, sillä lailla, kun hän käskee. Se on kristiuskon sanoma. Hyvät uutiset on nimenomaan se, että hän on ylös noussut, että hän on kuningas, että hän hallitsee. Huonot uutiset on se, että sä olet hänen vihollisensa. Ja siitä päästään siihen, että mitä sun pitää tehdä siihen. Sun pitää kääntyä, alistua hänen ikensä alle, hänen käskyvaltansa alle, hänen auktoriteettinsa alle, tehdä parannus, kääntyy pois pahoista teoista, se uskoa häneen, luottaa häneen, panna turvassa häneen ainoana, joka voi pelastaa sut. Ja jos sä et tee sitä, tulee kerran, tulee päivä. Sen jälkeen, kun sä olet kuollut tai sinä päivänä, kun hän palaa, tulee päivä, jona sää ja joka ikinen Iikka seisoo kerran hänen valtaistuimensa edessä ja tulee tuomituksi. Ja silloin katsotaan, kenen vanhuskaudessa sä seisot hänen edessä. Sä seisot omassa vanhuskaudessa, jonka sä olet omilla teoillasi ansainnut. Se ei tule koskaan kelpaamaan, se ei tule koskaan riittämään. Ja sun paikkasi on helvetissä iankaikkisesti. Ja mikäli sä olet lain pannu turvas luottamuksessa häneen elämänsä aikana, niin silloin mitä tapahtuu, hän pukee sun päälle hänen oman itse ansaitsemansa vanhuskauden. Hän tuli tänne lainalaiseksi, hän piti lain, hän teki kaiken mitä laki vaatii. Ja sen vanhuskauden, jonka hän sillä tavalla ansaitsi, sen hän pukee sun päälle. Se on sulla lainassa, se on sulla lahjana, lahjavanhuskaus. Ja kun sä seisot kaikkivaltiaan Jumala edessä tuomittavana, niin Jumala näkee sun tilallasi poikansa Kristuksen täydellisen vanhurskauden. Ja se on se, miksi sinä voit pelastua uskomalla Jeesuksen. Ja tämä ei ole se evankeliumi, jota kovinkaan usein nykyään kuullaan. Puhutaan vaan niin kuin sentimentaalista halipusi-rakkausjuttua, mutta ei puhuta juuri mitään siitä, että Jeesus Kristus on todella kuningas ja että hän todella hallitsee ja että tämä on hänen maailmansa, Suomi on hänen maansa. Ja kaikkien Suomessakin kaiken maailman Sanna Marinia ja Jussi Halla-ahoja ja ihan kaikkien pitää totella häntä, tehdä sillä tavalla niin kuin hän käskee. Sen
vuoksi niin kristillisistä kirkoista on kaikista vähän omanlaisia versioita, että esimerkiksi anglikaaninen kirkko on erilainen kuin Suomen evankelis-luterilainen kirkko, vaikka ne molemmat on protestanttisia ja Saksan kirkot on erilaisia kuin nämä kaksi, koska ne on nimenomaan luonnostaan sen kansan kehittämiä kirkkoja, joten niissä näkyy ne kansalliset ominaispiirteet, mutta ei ole olemassakaan mitään ranskalaista islamia tai suomalaista islamia tai brittiläistä islamia, koska ne ei ole kehittyneet sillä tavalla, että ne olisi sen kansan itsensä kehittämiä, vaan ne on kaikkialla ihan sen näköisiä, mitä on ne ihmiset, jotka sen uskonnon mukanaan tuoneet. Ja mä ymmärrän tämän pointin, mutta todellakin mä en itse hyväksy tota väitettä, että kirkot on erilaisia sen takia, koska kansat on erilaisia, vaan nimenomaan, koska on tapahtunut opillisia jakolinjoja. Ja ne ihmiset, jotka on ollut opillisesti eri mieltä toisessa kanssa, niin ne on lähtenyt eri suuntiin. Ja erilaiset ihmiset on tuonut opit mukanaan paikasta A paikkaan B, kuten esimerkiksi John Knox, joka oli Calvinin opissa Genevessä, vei Calvinin opit Skotlantiin. Ja Skotlannista levisi Englantiin ja sitten Englannista ne levisi tuonne Yhdysvaltoihin. Ja siellä on paljon enempi pelissä kuin vain niin kuin joku kansallinen identiteetti tai kansalliset tavat tai kansallinen kulttuuri tai jotain muuta vastaavaa. Tässä on niin kuin kyse myös siitä niin kuin yksittäisistä hallitsijoista ja niiden oikuista, niin kuin Englannissa esimerkiksi kuningas Jaakko, joka päätti, että ei kun hän on kirkon pää. Vaikka puritaanit sanoi, että ei kun Kristus on kirkon pää ja sinä et ole kirkon pää ja sinä et saa määrätä sitä, mitä kirkko tekee, mutta hän halusi silti olla kirkon pää ja hän halusi määrätä. Paljon myös sitä, että mikä on joku yksittäisen ihmisen, yksittäisen monarkki hallitsijan joku päähänpinttymä tai päähänpisto. Että ei nämä ole niin yksioikoisia asioita, että se on niin kuin vain yksistään. Nämä on monen asioiden summa. Tai niin kuin kai sillä niin kuin jotain tekemistä kanssa on tällä, että millainen joku niin kuin kansallinen identiteetti, mutta ei yksistään. Ei yksistään, se ei niin kuin yksinänsä ei kelpaa selityksessä mulle ainakaan. Niin, näitä ei voi mitenkään verrata toisiinsa, että no onhan ne molemmat tuontitavaraa, koska toinen on suomalaisten itsensä kehittämä ja sitä ei ole tuotu tänne sillä, että oltaisiin massa siirretty väestöä, niin luterilaista väestöä tänne pakanoiden maahan. Niin joo, se on perin ontuva vertaus ja suosittelen, että käytätte tuota tietoa, jos törmäätte joskus vihervasemmistolaisen, joka yrittää näitä kahta asiaa toisiinsa verrata. No, mutta yhdellä ihmisellä voi olla suuri merkitys, jos me puhutaan siitä Agricolasta esimerkiksi, niin se oli yksi Agricola, se oli yksi luterilainen, joka tuli sieltä Lutteriopista, tuli tänne ja joka kehitti tänne kirjekielen. Kai hänellä jotain apuukin oli, mutta just esimerkiksi Agricolan vaikutus on valtaisa tämän maan uskonpuhdistuksessa, tämän maan kulttuuri ja yhteiskuntarakenteen kehittymisessä. Niin hän on se, niin kuin se yksi tuontitavara ja hänen ajatuksensa, hänen opetuksensa, hänen vaikutuksensa on ollut sitten on ollut infectious, on ollut tarttuvaa. Ja tietysti ei, me kristityt emme anna kunniaa ihmisille mistään, vaan me annetaan kunnia Jumalalle, joka sanotaan, että Jumala on tehnyt, Jumala on tuonut, Jumala on vaikuttanut, Jumala on levittänyt, Jumala on vienyt, Jumala on saarnauttanut evankeliuminsa kaikkialla. Jumala on nostanut esiin Agricolaan, Jumala on nostanut esiin sen Ruotin kuninkaankin, josta sanotaan, että se oli vaan ahneuttaan, se vaan halusi kääntyä luterilaiseksi. Ja Jumala on tehnyt tämän kaiken. Se on mitä me kristityt sanotaan, se on mitä me kristityt uskotaan. Tai ainakin niin kuin ne kristityt, jotka ei häpeä sitä, että millä tavalla Jumala toimii historiassa ja todella uskoo sen, että Jumala on kaikki valtias historia yli. Joita ei ole paljon. Ylipäätään koko maailman tasollahan usko ja se, että miten tiettyihin asioihin suhtaudutaan, niin on kokenut isoja muutoksia. Ajatellaan vaikka, että minkälaiseksi Jeesus mielletään nykypäivänä.
Vaikka esimerkiksi vihervasemmistossa kaikki on ateisteja, niin ne aina tykkää puhua Jeesuksesta uskovaisille ja yrittää manipuloida ihmisiä sillä tavalla, että no tekisikö Jeesus noin, Jeesus oli suvaitsevainen hippi ja bla bla bla. Tiedä Jeesuksesta mitä? Itse asiassa tämä käsitys Jeesuksesta syntyi vasta 1800-luvun lopulla. Sanoit, että Tiina, älä puhu niin paljon puuta heinää, ristiretket olivat ohi kauan ennen Kustaa Vaasaa 1500-luvulla. Niin minähän sanoinkin nimenomaan, että jotkut sanovat uskon puhdistusta kolmanneksi ristiretkeksi. Eli minä en sanonut, että se oli varsinainen ristiretki, vaan että jotkut sanovat, jotkut käyttävät siitä nimitystä kolmas ristiretki. Koska se oli uskonnollinen käännytysretki Suomeen, niin sinä nyt et kuuntele, mitä minä sanon. Joo, no, mutta en mäkään ilmeisesti sitten kuunnellut kunnolla, koska, ei mulle jäänyt semmoinen muistikuva, että noin. Mutta tuo on ihan hyvä tarkennus silti, että, koska siinä näkyy se, kun mä itsekin mietin sitä, että hetkinen, että mitenkäs se nyt menikään sitten, että kolmas, ekat kaksi ristiretkiä, katolisia ja katolinen maa ja katolinen Suomi ja sitten kolmas ristiretki ja sitten onkin, sit tulee, se muuttuu luterilaiseksi suomeksi tai jotain muuta. Eihän luterilaiset menneet mihinkään ristiretkille. Hölömö Jooseppi, perusasioita muista. Ristiretket oli katolisten juttuja, katolisten touhuja ne luterilaiset. Protestantit ei mene ristiretkille, ei tietenkään katolisikkaan enää, mutta protestantit ei koskaan mene ristiretkille. Mutta se ei tietenkään tarkoita, että protestantit ei taistellut ketään vastaan, vaan se pitää muistaa näistä suurista kirkoista ja näistä uskonpuhdistuksen suurmiehistä, että he oli yhteiskunnallisia vaikuttajia myös ja kirkon ja uskonnon vaikutus yhteiskunnassa oli valtaisa ja ne oli niin kuin kirkko ja valtio oli erottamattomat toisistaan ja sen takia sakraaliyhteiskunta, puhutaan sakraaliyhteiskunnasta, niin sen takia nimenomaan näistä muodostui valtion kirkkoja ja sen takia valtiot oli joko protestantteja tai katolisia tai reformoituja tai luterilaisia tai mitä sitten ikinäkään ja protestantit ja katoliset esimerkiksi taisteli keskenään joissakin tapauksissa. Zwinglihän esimerkiksi sai surmansa taistelussa katolisia vastaan. Raamatun Jeesus ei ollut mikään niinkö hirveä suvaitsevainen kaveri, että ensinnäkin jo tosiaan se, tästä muistaakseni puhuttiin jo se viime viikon jaksossa, että se teki erittäin selväksi sen, että se sen uskonto ei ole suunnattu kaikille. Että se ei ole tarkoittanut luoda jotain maailmanuskontoa, vaan se on nimenomaan... Ei todellakaan ole noin. Jos mietit itse, mitä Jeesus sanoi, että minulle on annettu kaikki valta taivaassa mäen päällä. Menkää siis! Siitä syystä, että hänellä on annettu kaikki valta taivaassa maan päällä. Siitä syystä. Menkää ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni. Kastamalla heitä, opettamalla heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Tuli vastaan tuossa lausahdus tämmöiseltä henkilöltä kuin Doug Wilson, joka taitaa olla just tässä post-millennialistik-konferenssista, joka on tämmöiseltä kuin, mä oon näitä joku sen kuunnellut, Cruciform Ministries, tämmöinen kanava. Tuossa on Bruce Gorenkin sai sinne. Niin täällä oli tämä. Mä näytän tästä yhtäkkiä. Tuo video. Purchased Victory Conference. Ostetun voiton konferenssi. Doug Wilson sanoo täällä, että hän uskoo, että jos sä menet, julistat evankeliumia ja opetuslapseutat ihmisiä, niin sinä teet syntiä, jos sinä et tee sitä sen takia, koska Jeesuksella on annettu kaikki valta taivaassa maan päällä. Joten jos Jeesus itse sanoo tällä tavalla, että hänellä on annettu kaikki valta taivaassa maan päällä, siitä syystä menkää, tehkää kaikki kansat mun opetuslapsikseni, niin ei todellakaan voida sanoa tällä tavalla, ei todellakaan ole totta tämä, että Jeesus ei mukaan ajatellut
tai ei uskonut perustavansa sellaista uskontoa. Tämä on muutenkin ongelmallista, kun sanotaan, että Jeesus perusti uskonnon, koska en mä itse ajattele sillä tavalla. Ja jos ajatellaan, että Jumalan pelastussuunnitelma on niin kuin ennen maailman luomista ollut hänen tiedossaan, se millä tavalla maailman historia tulee menemään, hän on suunnitellut sen ennen maailman perustamista, ja että kaikki perustuu hänen säädökseensä, niin ei ole semmoista kuin Jeesus tulee perustaa uuden uskonnon. Ja muutenkin niin kuin teologisesti hirveän ongelmallista sanoa, että Jeesus perustaa uuden uskonnon, koska niin kristinusko on sen eklesian, sen seurakunnan jatko, niin kuin looginen jatkumo, joka oli eklesia erämaassa, seurakunta erämaassa. Ja Uusi testamentti on tästä ihan selvä, mutta tässähän on just tämä sama ongelma, että kun suvakit puhuu Jeesuksesta, niin ne ei ymmärrä, kuka Jeesus on, ne ei tiedä, mitä Jeesus opetti, ne ei tiedä, mitä Jeesus puhuu. Niillä on hyvin, hyvin vaillinainen kuva siitä, kuka Jeesus oli ja mitä Jeesus sanoi ja tällaista näin. Niin tässä on valitettavasti sama asia, että aina kun ihmiset, jotka ei ole kristittyä ja ei ole kunnollista käsitystä siitä, kuka Jeesus on ja mitä kaikkea hän opetti niin, ja mitä hän sanoi ja miksi hän sanoi, niin tulee sitten tämmöistä, mutta tietysti pitää muistaa se, että valtaosalla kristityistäkään ei ole kovin hyvää käsitystä siitä, mitä kaikkea Jeesus pitää sisällään. Monella kristityilläkin on hirvittävän tämmöinen, niin kuin, no sanotaan ajanmukainen kuva siitä, että heidänkin Jeesus on tämmöinen halipusi Jeesus. Ikävää, mutta niin se nyt vaan. Niinkö juudealaisille suunnattu uskonto, ei ihan kenelle tahansa. Ja jopa hyvin halventavaan sävyyn esimerkiksi just tästä Kaanaan naisesta, kenen kanssa se päätyi tekemisiin, joka pyysi Jeesukselta apua ja jolle Jeesus sanoi, että ei ole soveliasta heittää lasten leipää koirille. Kun niin kuin Juudean kansan pelastajaksi ja tai Israelin kansan pelastajaksi ja ethän sinä nyt heittäisi lapsille tarkoitettua ruokaa koirille. Eli että Jeesus olisi sitä kommentista varmasti jo niin kuin vihapuhe keräjillä, mikäli se eläisi nykypäivänä ja Suomessa sanoisi tuon jollekin ulkomaalaiselle. Joo, mutta tämä on vain yksi aspekti siitä, mitä kaikkea Jeesus opetti ja mitä kaikkea Jeesus sanoi, eikä tämä ota kantaa siihen, että minkä takia Jeesus sanoi näin. Ja Jeesushan sanoo, että hänet on lähetetty Israelin kansan kadonneita lampaita kokoamaan, etsimään. Ja nimenomaan Johanneksen evankeliumi alkaa niillä sanoilla, että alussa oli sana ja näin päin pois, mutta siinä sanotaan myös, että hän tuli omiensa tyköön ja hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan. Se oli nimenomaan tarkoitus, että hän tulee ja ilmoittaa itsensä sille, jota kutsuttiin hänen kansakseen sen ajan juutalaisille. Ja oli nimenomaan tarkoitus, että he ei ota häntä vastaan. Hänen palvelutehtävänsä, hänen henkilökohtaisen palvelutehtävänsä prioriteetti oli nimenomaan juutalaiset. Mä en nyt rupea tuosta leivän heittämistä koirille ja tuosta ton naisen kanssa hänen käymästään vuorovaikutuksesta, niin en ala mitään raamattotuntia tässä pitämään, mutta siitä voi pitää. Ja kaikella mitä Jeesus sanoi ja teki on joku tarkoitus. Jeesus ei tehnyt eikä sanonut mitään muuten vaan kaikella sillä on tarkoitus ja kaiken sen voi, niin kuin, kaikille sitä voi löytää selityksen, kun otetaan selvää, mitä vanha testamentti sanoo siitä, että kuka Messias on ja mitä Messias tulee tekemään. Jeesuksen tahtoa vasten kristinuskosta päätyi kumminkin tulemaan maailman uskonto, koska Paavali, joka ei koskaan ollut edes tavannut Jeesusta, niin veti ihan omat tulkintansa siitä, että minkälainen kristinuskon pitäisi olla. Ei. Sitähän ei ole, mitä me kristityt uskomme. Tämä on nimenomaan just nyt se, mitä sekulaarisesta lähtökohdasta joku uskoo, joka niin kuin ei usko Raamattuun, ei usko Jeesukseen, ei usko, mitä Jeesus sanoo. Niin me uskotaan se, mitä Paavali itse kertoo Raamatussa, se ei ole Paavali, joka kertoo, se on apostolien teosta, joka on Luukkaan kirjoittama, ja sama Luukas, joka on kirjoittanut Luukkaan evankeliumi, ja Luukas kirjoittaa siellä, että Paavali kohtasi Jeesuksen ihan henkilökohtaisesti sillä tavalla, että Paavali oli ratsastamassa
kohti Damaskoa vainoamaan kristittyjä, kristityksi kääntyneitä juutalaisia. Ja sillä matkalla hän näki kirkkaan valon ja Jeesus ilmestyi hänelle. Ja sitten loppu on historiaa. Mutta ei, me todellakaan ei nähdä tässä asioita samalla tavalla, vaan nimenomaan, ja eikä myöskään niin, että Paavali olisi keksinyt jonkunnäköistä omaa kristinuskoa, vaan Paavali oli juutalainen, Paavali oli fariseus, hän oli lain oppinut, hän tunsi lain, hän tunsi erittäin hyvin, ja hän nimenomaan vanhasta testamentista, omasta raamatustaan, sitä kreikankielistä septuagintasta, jota hän luki, niin siitä raamatusta hän meni, ja hän väitteli juutalaisten kanssa ja hän halusi osoittaa, että Jeesus on se Messias, jota he on odottanut kaiken aikaa. Ja kun he ei hyväksynyt sitä, mitä Paavalilla oli sanottavaa, niin siitä syystä sitten hän sanoi, että me mennään sitten pakanoiden tykö. Siitä syystä hän käänsi oman palvelutehtävänsä suunnan. Hän käänsi oman palvelutehtävänsä painopisteen, hän käänsi sitten juutalaista pakanoihin. Ja Paavali kuitenkin vuorovaikutti myös muita apostoleiden kanssa. Paavalin palvelutehtävä osa-alue oli nimenomaan julistaa pakanoille, ja sitten muille apostoleille oli sitten muita tehtäviä, kuka meni minnekin, että sanotaan, että joku meni Intiaan ja joku meni sinne, joku meni tänne ja sitten osa pysyi Jerusalemissa ja jatko työtä juutalaisten parissa. Ja tämä oli ihan niin kuin sulassa yhteisymmärryksessä ja Pietari oli muun muassa tämmöinen apostoli ja Pietari kirjoittaa omassa kirjassa, että ihan täysin hyväksyvänsä Paavalin kirjoitukset ja Paavalin opit. Hän kommentoi niitä, että niissä on joskus yhtä sun toista vaikeaa just jotka oppimattomat vääntää mutkalle. Mutta hän ei ilmaissut sitä, että hän olisi jollain tavalla eri mieltä Paavalin kanssa, että Paavali olisi keksinyt oman kristiuskon, vaan meillä ei ole yksinkertaisesti muilta apostoleilta se minkäännäköistä semmoista todistusta, että Paavali olisi mennyt jotenkin niin kuin omia menojaan, vaan ihan yhdessä muiden apostolien seurakunnan johtajien kanssa näitä yhdessä he päätti näitä linjauksia. Paavalilla oli sanottavaa ja joistakin asioista, kuten esimerkiksi pakanoiden ympärileikkaamisesta ja muusta tämmöisestä. Ja niistä he neuvotteli yhdessä. Ja niin siinä kohtaa hän oli sitä mieltä, että Paavali on oikeassa. Se oli niin kuin hyvin sanottu, että ei pakanoiden tarvitse ympärileikata itseänsä. Se ei tarkoita sitä, että nyt yhtäkkiä Paavali on keksinyt jotakin ihan uutta. Vaan tämähän on niin kuin just ihan missä tahansa kontekstissa on tämmöinen niin kuin mahdollista, että joku yksittäinen ihminen nostaa jonkun kissan pöydälle ja muut totta, että me ei olla osattu ajatella tämmöistä asiaa, että kuunnellaanpa asiaa. Ja joo, tuo on hyvä perustelu ja sä oot kyllä ihan oikeassa ja muuta tämmöistä. Että se on ihan normaali, se on ihan orgaanista. Ei uskovaiset historiaisijat. Tämmöisiä juttuja niillä on. Meillä kaikilla on ennakko-olettumuksia. Ennakko-olettamuksia on erilaisia ja ne, jotka ei usko, ne tietysti sitten ilkkuu kristittyjä siitä, kun jos ja kun heidän ennakko-olettamuksensa on se, että Raamattu on ensinnäkin totta, että se on Jumalan sanaa. Mutta ennakko-olettamuksia todellakin on kaikilla ja jostakin ennakko-oletuksesta kaikki lähtee. Ja kun aina me tullaan loppujen lopuksi, mistä tahansa sitten väitelläänkin, niin aina tullaan loppujen lopuksi siihen, että toi on sun ennakko-olettamuksesi. Ja enkä mä häpeä sitä, että mun ennakko-olettamukseni on se, että Raamattu on totta, tai mä uskon, että Raamattu on totta, mä uskon, että Raamattu on Jumalan sana, mä uskon, että Raamattu on erehtymätön, mä uskon, että se on johdonmukainen, ja mä uskon, että Paavali opettaa nimenomaan sitä, luet hänen kirjeitään, luet Paavalin kirjeitä, luet apostolien tekoja, luet Paavalin touhuista ja toilailuista tuolla noin, mitä hän niin kuin kirjoittaa, ja monet uskoo, että esimerkiksi hebrealaiskirje on Paavalin kirjoittama. Se tapa, millä Paavalin kirjoituksissa lainaa vanhaa testamenttia ja soveltaa sitä uuden testamentin tämmöisen niin kuin kristinuskon ekonomiaan, niin
En kristittynä ymmärrä, että miten, niin kuin, sen mä ymmärrän, että niin kuin joku jumalaton, joka ei ole millään tavalla niin kuin sisällä kristiuskossa, joka ei niin kuin millään tavalla ymmärrä kristiuskosta mitään, eikä voikaan ymmärtää, koska nämä asiat kristiuskon opin mukaan ymmärretään Pyhän Hengen työn ja armon kautta. Niin, mutta jos joku kristitty tämmöistä väittäisi, niin sillä oli kova hinku tehdä siitä maailman uskonto, niin se hio siitä Jeesuksen tarinasta pois poliittiset aspektit, jotka varmasti siihen alun alkaen kuului. Niin kuin mikä? Sellaisen helposti nieltävän, että sieltä poistettiin sellaisia juttuja, kuten esimerkiksi ympärileikkausvaatimus, joka tämä Jeesuksen veljen Aikata. Jaakobin koulukunnan mukaan olisi kuulunut ehdottomasti siihen. Mistäs mä just puhuin? Se vaatimus, että se kuuluisi se usko ainoastaan juudealaisille. Että kun Raamatussahan hyvin silmäänpistävää on se, että Jeesus on omituisen epäpoliittinen hahmo. Millä tavalla? Se siksi tuntuu niin oudolta, että sen ajan Juudea oli niinku semmoinen poliittinen hornankattila, että se oli niinku roomalaisen miehityksen alla ja siitä miehityksestä ei tykätty lainkaan. Mm-hmm. Ja siksi siellä oli niitä ristiinnaulitsemisia tämän tästä, niinku tuhansia tai jopa kymmeniä tuhansia ristiinnaulittiin. Ja se ristiinnaulitseminen oli rangaistus hyvin sellaisesta spesifisestä rikoksesta, eli siis rikoksesta valtiota tai niin kuin Rooman valtakuntaa vastaan. Eli käytännössä niin kuin kansan kiihottaminen, kapinointi, kaikenlainen kumouksellinen toiminta, niin siitä oli tuomiona ristiinnaulitseminen. Ja siitähän se Jeesuksen tuomiokin sitten Raamatun mukaan kiahti, eli kansan kiihotuksesta ja tämän Rooman vallan kyseenalaistamisesta. Hmm? Mitä? Missä Raamattu sanoo tällä tavalla? Ei Raamattu missään esitä sitä asiaa tuolla tavalla ja selitä, että tästä syystä Jeesus sai. Tämä on ekstrapolaatiota. Pilatusta ei haitannut se, kun hänen eteensä tuodaan Jeesus. Ja, ja hän kysyi Jeesukselta, että oletko sä juutalaisten kuningas? Jeesus sanoi, muistaakseni, että sinäpä sen sanoit tai jotain muuta vastaavaa tämmöistä. Ja Jeesus sanoi kumminkin kanssa Pilatukselle, että minun kuninkuuteni ei ole tästä maailmasta. Että jos ei sulle olisi ylhäältä annettu valtaa minuun, niin sulla ei olisi minuun mitään valtaa. Sä et voisi tehdä mulle yhtään mitään, ellei sitä olisi annettu ylhäältä sitä valtaa sulle. Sen takia sulla on valta, koska Jumala on sulle vallan antanut. Tämä on hyvin poliittinen, erittäin poliittinen kannanotto. Ja tämä on kristiuskon kannanotto, on niin kuin yleisestikin ottaen, on se, että kaikki kuninkaat ja valtaa pitävät ja kaikki tuommoiset, ne on vallassa sen takia, koska niille on ylhäältä. Jumala on esivallan asettanut, mutta niitä pitää myös totella. Niitä pitää totella sitä, mitä Jeesus käskee. Mutta Pilatus olisi päästänyt Jeesuksen vapaaksi, mutta kansa manipuloi Pilatuksen sanomalla, että jos sä päästät tämän ihmisen, joka väittää olevansa juutalaisten kuningas, jos sä päästät tämän vapaaksi, niin silloin sä et ole keisarin ystävä. Silloin sä silloin sinä syyllistyt siihen tähän rikokseen keisaria vastaan, valtiota vastaan. Meillä ei ole kuningasta, meillä on keisari, niin he huusi. Että Pilatuksen näkökulma, joka oli roomalainen hallitsija, niin Pilatuksen näkökulma oli se, että ei tässä ole mitään. Et se ja sama sanokaa, että on juutalaisten kuningas. Siellä oli niin kuin kuningas Herodes, sitä sanottiin kuninkaaksi. Se oli neljännysruhtinas. Se hallitsi tämmöistä neljää jaettua aluetta siellä. Ja niitä Herodeksia oli muitakin neljännysruhtinaita, jotka kuuluu tähän Herodes-osastoon. Mutta sitäkin sanottiin kuningas Herodes. Ei se paljon Pilatuksen ahteria kaivannut näköjään se, että et onko se tämä, sanooko se itsensä juutalaisten kuninkaaksi vai ei.
se tuntuisi oudolta, että Jeesus olisi ollut niinkin epäpoliittinen hahmo kuin mitä se... Koska tässä mennään siihen ylöstempaan juttuun. Koska sen messiastermiin, vaikka nykyajan kristityille se tarkoittaa ihan vaan tätä vapahtajaa, pelastajaa. Ei mulle. Sillä on aivan oma merkityksensä. Ja se tarkoittaa nimenomaan kuningas Daavidin niinkö manttelinperiää. Eli juu. Syntynyttä kuningas Daavidia. Juu. Tulee ja vapauttaa. Kartiolla herruus. Ja sen vuoksi se oli Jeesuksen aikana erittäin vaarallista sanoa itseään messiaaksi, tai jos muut sanoo sua messiaaksi, koska siitä sä päädyit ristille, että silloin roomalaiset katsoivat, että okei, tuo tyyppi siis katsoo olevansa se kuningas Daavidin manttelinperiä, haluaa johtaa juutalaiset vallankumoukseen Roomaa vastaan, eli ristille. Niin jo se, että Jeesusta sanotaan messiaaksi toistuvasti siellä. Ei Pilatus siitä välittänyt mitään. Tai siihen, että sieltä on hiottu pois Jeesuksen poliittisia mielipiteitä, koska mikäli se ei olisi ollut millään tapaa poliittinen hahmo, niin tuskinpa siitä sitä sanaa messias olisi jatkuvasti käytetty. Ja toinen kiinnostava piirre niissä termeissä, mitä Jeesuksesta Raamatussa käytetään, on se, että... Mä sanon tähän, mä keskeytän tuohon väliin. Ja se, että minkä takia Jeesusta kutsutaan Kristukseksi, eli Messiaaksi, eli Kristukseksi, on se, että siis sehän tarkoittaa voideltua. Ja voidellun, ensinnäkin Jeesus on profetoitu Raamatussa vanhassa testamentissa, tuolla niin Mooses profetoi, että profeetan minun kaltaiseni, Herra on herättävä teille. Ja häntä teidän pitää kuulla. Ja Uuden testamentin kristityt, tämä käy Uudesta testamentista hyvin selville ja hyvin esille, että Uuden testamentin kristityt nimenomaan usko, että hän on se profeetta, että tässä on, että hänessä se on se toteutunut se. Ja muutenkin vanha testamentti puhuu voidellusta siitä, että enkeli vaan ilmestyy, tai Jumalan sanansaattaja, joka ilmestyy Danielille, joka sanoo, että 70 viikkoa, vuosiviikkoa on laskettu sinulle ja sun kansalle. Niin se tarkoittaa 490 vuotta siitä päivästä, kun Daniel oli pakkosiirtolaisuudessa siellä Babyloniassa. Että siitä 490 vuotta niin tulee voideltu, että Kristus tulee. Ja sehän osuu just siihen aikakauteen, ja silloin oli messias-ekspektaatio. Ja eihän Rooma kiinnostanut se niin kuin itsessään niin kuin sinänsä se, että joku tulee ja sanoo, että olen messias. Niitä vissiin joitakin oli, mutta nähän yritti kaikki tämmöistä jotain niin kuin aseellista vallankaappausta tai jotain muuta vastaavaa tämmöistä. Ei se niin kuin yksistään, että sä väitit jotakin olevassa, niin se yksistään tarkoita yhtään mitään. Mutta ei Jeesus yrittänyt mitään aseellista vallankaappausta. Hän nimenomaan sanoi, että hänen valtakuntansa ei ole sellainen valtakunta kuin maalliset valtakunnat on, vaan se on hengellinen valtakunta. Mutta eihän tässä niin kuin jää juuri mitään sanomista tämmöisessä tilanteessa tämmöistä argumenttia vastaan, joka sanoo, että sieltä on niinku redusoitu jotain, sieltä on redaktoitu jotain pois, sieltä on hiottu jotain, sieltä on poistettu jotain. Mitä? Missä on lähteet siitä, mitä on poistettu? Missä on niinku joku osviitta siitä? Tämä on pelkkää teoretisointi. Ei tässä ole mitään konkreettista, ei tässä ole mitään kouriin tuntuvaa. Tämä on pelkkää arvailu. Uusi testamentti on antiikin parhaiten attestoitu kirjoitus. Kokoelma. Sillä on eniten käsikirjoituksia, ne on luotettavimpia, ne on vanhimpia ja niitä on eniten. Ei mistään muusta antiikin kirjallisesta teoksesta ole niin hyvää ja kattavaa käsikirjoitusmanuskripti niin kuin materiaalia kuin mitä meillä on Uudesta testamentista. Ei tulla koskaan löytämään mitään Jeesuksen kadonneita poliittisia mielipiteitä. Ei semmoisia ole. Ei semmoisia tule löytyä koskaan yhtään mistään. Sitten käytetään toistuvasti sanaa rappi, joka suomalaisissa käännöksissä on usein käännetty vain opettajaksi, mutta se on sana rappi ihan kirjaimellisesti se, mitä sitä käytetään. Ja se on siitä jännää, että
Rabeilla on ollut erittäin tarkat vaatimukset siitä, että minkälainen ihminen sun pitää olla, että sä voit olla rabbi. Ja rabin on ollut oltava naimisissa oleva perheellinen mies. Eli että sulla on ollut pakko olla vaimo ja lapsia, jotta sä voit olla rabbi. Niin se asettuu sitten vähän outoon valoon Jeesuksen väitetty selibaattielämä, kun ottaa huomioon, että sitä sanotaan rabiksi siellä. Ja varsinkin kun ottaa vielä huomioon sen, että minkälainen se juutalaisten kulttuuri ylipäätään on ollut. Eli että se kulttuuri on ollut sellainen, että kaikkien on pitänyt mennä naimisiin, usein jo hyvin nuorena. Lesketkin on naitettu saman tien uudelleen, vähintäänkin silloin, jos ne on olleet vielä lapsentekoiässä, usein vielä vanhemmatkin lesket, koska on haluttu välttää kaikenlaista riskiä avioliiton ulkopuolisiin suhteisiin, ja on samalla haluttu maksimoida perheiden ja juutalaisen lasten määrä, jotta ja varsinkin noissa olosuhteissa, että kun eletään miehitysvallan alla, niin totta kai se on tärkeää ylläpitää sitä kansaa mahdollisimman vahvalla perheen perustamisen normilla. Joo, mutta ajatus jatkuu. Mutta siis ei tuo ole tarpeellinen tämä asia, että Jeesus oli pakko olla vaimo sen takia, koska häntä kutsuttiin rabbiksi ja rabbilla oli pakko olla vaimo. Mä en usko, että se menee yksioikoisesti jälleen kerran sillä tavalla, vaan sä ajattelet sitä, että minkä sinä sille voit, jos se mitä sä teet on se, että sä opetat. Ja ihmiset oli hyvin hämmästyneitä, sillä hän opetti niin sillä tavalla, kuin hän opetti siten kuin se, jolla on valta, eikä niin kuin heidän kirjan oppineensa. Että se Jeesuksen julistus ja opetustoiminta oli ihmisten mielestä hämmästyttävää, ennenkuulumatonta, hyvin erilaista kuin se tapa opettaa, mikä heidän kirjaoppineilla oli, mitä he oli tottunut. Niin ihmiset anto sitten siitä huolimatta, että Jeesus ei niinku täyttänyt sitten ilmeisesti näitä oletettuja, niinku tämä argumentti olettaa, näitä rabbin muodollisia kelpoisuusvaatimuksia, että siitä huolimatta, että hän ei täyttänyt niitä, niin siitä huolimatta ihmiset kutsuivat häntä rabbiksi. Ei hän itse kutsunut itseään rabbiksi, ei minä ole rabbi Jeesus. Ei hän itseään sellaiseksi kutsunut, vaan oli nimenomaan ihmisten hänelle antama designaatio. Ja, mutta jos mietitään sitä, että olikin Jeesuksella vaimo, niin mistä me puhutaan? Koska mun teologiassa niin Jeesuksella on vaimo, ja se vaimo on hengellinen vaimo, ja se vaimo on seurakunta. Kaikki kristityt kaikkialla, kaikkina maailman aikoina on Kristuksen vaimo. Seurakunta on Kristuksen vaimo, se on kaikkien uskovien äiti, ja tuottaa Jeesukselle hengellisiä jälkeläisiä. Se on välttämätöntä sen kansan selviytymisen kannalta. Niin tuo aset... Joo, tämä saattaa viitata näihin. Esimerkiksi viidennessä Mooseksen kirjassa on tämä laki siitä, mitä pitää tehdä, jos on kaksi veljestä, joista toinen kuolee lapsetonna, kuolee ilman lasta. Ja tämä oli yksi kysymys, mistä Jeesukseltakin kysyttiin kiusaten häntä, että oli 7 veljestä, kuin Aleksis Kiven kirjassa konsanaan, joista ja sitten oli yksi vaimo, ja sitten aina joka kerran yksi veliksistä kuoli, ja sitten vaimo laitettiin aina seuraavalle, koska on tämä velvollisuus ei tällä naisella, vaan näistä veljesarjasta jokaisella on ilmeisesti varmaan perimysjärjestyksessä sitten tai ikäjärjestyksessä velvollisuus tuottaa jälkeläinen tämän vaimon alkuperäiselle aviomiehelle. No, niillä on langon velvollisuus tuottaa jälkeläinen. Ja sitten se syntyvä jälkeläinen, sehän luetaan sen alkuperäisen miehen lailliseksi lapseksi. Ja tämä itse asiassa toteutuu myös Jeesuksen sukuluettelossa. Mulla on siitä pätkä tulossa, mutta se on vielä kesken. Mutta tämä mekaniikka toteutuu siellä myös, mutta sen pointti on se, että suku ei sammu.
ja ne ajat, nämä tota, niin, syystä taikka toista, sillä voi olla, tämmöinen joku teologinen aspekti, jota mä en ole vielä kahlannut tai niin kuin oppinut, tai miten se nyt sitten halutaan sanoa, mutta joka tapauksessa voi olla joku tämmöinen typologinen aspekti, joka viittaa nimenomaan just Kristukseen, että sillä on niin kuin joku tämmöinen niin kuin pelastusopillinen, niin kuin pelastusoppiin tai pelastussuunnitelmaan liittyvä opetus siinä laissa tai niin kuin käytännössä. Mä en tiedä siitä sen enempää, koska en minäkään tiedä kaikkea. Niin. Sitten vähän niin kuin jännään valoon sen väitteen siellä, että Jeesus oli elänyt selibaatissa. Ei Jeesuksella ollut maallista vaimoa, ei ollut. Tämäkin on taas tämä niin kuin salaliittoteoria, jota on tai siis salaliittoteoriat on ihan hauskoja joku, ne on ihan mielenkiintoisia jokkuja, joku niistä voi olla jopa totta, ei siinä mitään, mutta ei Jeesuksella ei ollut maallista vaimoa, ei ole minkäännäköistä luotettavaa, järkevää, historiallista attestaatio tälle väitteelle. Sitä ei ole kerta kaikkiaan olemassa sellaista väitettä. Jeesuksella ei ollut maallista vaimoa. Jeesuksella on hengellinen vaimo, se on seurakunta. Kaikki evankeliumit on yhtä mieltä ja se on aika erikoista, koska siellä Raamatussa on yllättävän vähän asioita, joista kaikki 4 evankeliumia on täsmälleen samaa mieltä. Ja siellä on Noin sanoo vaan ihminen, joka ei ole tutkinut riittävästi. Yksi asia, mistä ne on kaikki samaa mieltä, eli se, että Maria Magdalena oli paikalla silloin, kun Jeesus otettiin alas ristiltä ja hän oli se, joka minkä meni sinne Jeesuksen haudalle, tai joka laittoi hänet hautaan yhdessä Jeesuksen äiti Marian ja sitten Raamattu ei missään sano, että nämä naiset laittoi Jeesuksen hautaan. Jeesuksen hauta Joosef arimattialainen sukuhautaansa. Näitä sisaria ei edes vaivauduta mainitsemaan nimeltä eikä edes niiden lukumäärää, mutta tämä Maria Magdalena sijoitetaan joka evankeliumissa sinne Jeesuksen hautaamiseen ja muutenkin kaikkiin tärkeisiin. Niin siis hän meni sabatin jälkeisenä päivänä, 3. ylösnousumuspäivänä, he meni sinne Jeesuksen haudalle voitelemaan hänen ruumistaan, koska he ei voinut sitä sapaattina tehdä. Tapahtumiin, mitä siellä? Hän ei ollut siellä enää. Jotakin olennaista. Koska hän on ylösnoussut. Niin kyllä siinä vähän herää se ajatus, että siinä on ollut kyseessä Jeesuksen vaimo. Se on pelkkä teoria. Joka sitten spekulaatio. Jeesusta on haluttu häivyttää. Ei todisteita. Ehkä siksi, että tämä ei todisteita. Se vähän loisi ongelmallisuutta tälle kirkolle, mikäli he yhtä aikaa sanovat, että tässä on kyseessä Jumalan poika, joka on yliluonnollinen olento. Ja sillä olisi kumminkin myöskin maallisia jälkeläisiä, koska nämä maalliset jälkeläiset, niin niillähän olisi erittäin vahva sananvalta sitten siinä alkukirkossa sen suhteen, että Mutta niitä ei ole. Menee, koska siis ei niitä ole missään. Silloin Jeesuksen veri, niin totta hemmetissä niiden sana menisi niin kaiken näköisten muiden uskonmiesten ja apostolien ohi. Niin, mä veikkaan, että siinä on ollut vähän sellaisiakin syitä siinä, että miksi on mahdollisesti haluttu häivyttää sitä niin kuin Jeesuksen mahdollista perhe-elämää pois sieltä, että Jeesukselle ei ole haluttu luoda jälkikasvua ja lisäksi se on haluttu erottaa mahdollisimman poikkeukselliseksi hahmoksi just sillä, että se olisi ollut selibaatissa. Ja tosiaan sekin olisi outoa, että joku selibaatissa oleva hahmo. Koska tässä mennään siihen tempaukseen, tämä on tylsää. Oli kutsuisi sanalla helsinkiläinen tai oululainen tätä messias-mytologiaa muualla ihmisenä sen sijaan, että tässä puhutaan. Ei mun tarkoitus ole yrittää vakuuttaa Tiina Viikkiä siitä, että Jeesus on Kristus. Mun tehtävä ei ole vakuuttaa sitä. Se on Pyhän Hengen tehtävä vakuuttaa ihmiset siitä, että Jeesus on Kristus. Mun tehtävä on kertoa ihmisille, että Jeesus on Kristus. Mun tehtävä on kertoa ihmisille, että mitä se tarkoittaa. Se tarkoittaa sitä, että sun polves pitää notkistua hänen edessä, että hän on kuningas, että hän hallitsee. Ja että ei muttia. Se on realiteetti tänä päivänä, että Kristus istuu valtaistuimella. Hän on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita ihan joka ikisen ihmisen. Se on mun tehtäväni. Ei vakuuttaa ihmisiä, joita ei pysty vakuuttamaan.
kun ne on päättänyt, että ne lähtee tälle linjalle, että ne päättää uskoa mieluummin sitten kaikennäköisiin tämmöisiin niin kuin spekulaatioihin ja muihin tämmöisiin, että Jeesuksella on saattanut olla vaimo, koska Maria Magdalena on ollut joka paikassa ja näin päin pois. Ja tässä on minkäännäköistä konkretiaa, tässä ei ole takana, ei ole minkäännäköistä todistusaineistoa, on niin kuin pelkkä teoria. Ja mennään muihin asioihin, niin kuin mihinkä tahansa niin kuin ajatellaan, että lausutaan tuomioita ihan mistä tahansa asiasta tai niin kuin tehdään selkoa, selvitetään ihan mitä tahansa niin kuin asiaa, mikä kenelle tahansa ihmiselle sitten on niin kuin tärkeä, niin eihän sitä tämmöisellä tavalla tehdä. Jos esimerkiksi joku niin kuin käräjätapaukset tai niin kuin rikosasiat tai muut niin kuin selvitettäisiin tällä tavalla, niin tämmöisillä standardeilla niin itku siitä tulisi. Ei tämä ole kivaa. Jos sä tähän asti oot elämässä saanut sun uskosta hyviä asioita ja voimavaroja sun elämään, niin lähteekö ne pois sillä, jos osoitetaan, tai jos oletetaan, että Jeesus ei olekaan yliluonnollinen? Lähtee. Paavali kirjoittaa, että jos Jeesus Kristus ei ole herännyt kuolleista, niin silloin meidän uskomme on turha ja me olemme kaikista ihmistä säälittävimpiä. Se on kristinuskon loppu, jos Jeesus Kristus ei ole yliluonnollinen. Se on niin. Se on niin. Kristinusko itse sanoo niin, että jos Jeesus Kristus ei ole yliluonnollinen, noussut kuolleista, noussut ylös taivaaseen, jos hän ei hallitse kuninkaana juuri nyt, niin silloin kristinusko on maailman typerin, turhin, viheliäisin, älyttömiin, ääliömäisin juttu, mitä maan päällään kantaa. Uskovaiset on maailman typerimpiä ihmisiä, järjettömimpiä, ääliöimpiä. mitä muita superlatiiveja mä voin vielä niin kuin keksiä? Naivimpia, hyväuskoisimpia, sinisilmäisimpiä, pölvästeimpiä, tyhmimpiä. Ei lopu superlatiivit siihen, että niin kuin niihin tapoihin, niitä tapoja, joilla voi sanoa, että miten kertakaikkisen tyhjän päivästä on uskoa yhtään mihinkään, mikä ei ole totta. Älä elä elämääsi valheiden mukaan. Ihan sama juttu, miksei sanota tuolla sitten, ja monet sanookin nyt tällä lailla noille kaiken maailman jyvätin koronauskovaisille tuolla, että okei, että mitä se nyt haittaa, että sä paat sen maskin päähän, vaikka ei se autakaan yhtään mitään, tai ota se rokotet, vaikka se sekään auta yhtään mitään. Että jos siitä tulee hyvä mieli, sitten tulee hyvät fiilikset tulee tonne, sitten tulee semmoinen olo, että osallistuu jollakin tavalla. Siitä tulee semmoinen fiilis, että on niin kuin yhdessä tässä muiden kanssa, kaikki yhdessä, koska tuo. Se on ihan samanlaista itsepetosta siinä kohtaa. Minä en usko Jeesukseen sen takia, että mä saan siitä jotain niin kuin hyviä fiiliksiä. Ei mulla ole vaihtoehtoja, kun mä katson itteeni ja tiedän, että mihin minä tällaisena niin kuin kelpaan ja mihin mä tällaisena niin kuin joudun, niin mitä muuta mä voin tehdä, kun heittäytyy turvalleni Jeesuksen jalkojen juureen ja sanoo, että ole minulle syntiselle armollinen. Mä tulen seison sen saman tuomioistuimen edessä viimeisenä päivänä. Ja voi mua, jos mulla ei ole Kristuksen vanhurskautta puettuna mun päälleni. Ja sitä vanhurskautta ei ole, jos Kristus ei ole ylösnoussut. Ja jos kristiusko ei ole totta, niin sitten jokin muu asia on totta. Okei, jos se on sitten sitä, että ollaan tultu jostakin tyhjästä, me ei olla luomistyön tulosta, me ollaan vaan niin kuin kehitytty jostakin, ei ole olemassa Jumalaa, ei ole olemassa korkeampaa voimaa, ei ole olemassa yhtään mitään, niin silloin ei ole olemassa sellaisia asioita kuin oikeus, ei ole olemassa mitään. Ei ole olemassa muuta kuin niin kuin cost benefit analysis ja transaction. Ei ole olemassa mitään muuta kuin sellaisia. Ei ole olemassa mitään muuta kuin se, että mitataan jollakin metriikalla se, että mikä on kussakin tilanteessa edullisin vaihtokauppa ja vahvimmat tulee kumminkin sitten ja tappaa ja tuhoaa ja syö heikommat ja
Ja sitten tämän kuuluukin mennä just sillä tavalla, että mitä me tehdään kaiken maailman, niin kuin, mitä me tehdään vanhuksilla, mitä me tehdään vammaisilla, mitä me tehdään niin kuin kaikilla semmoisilla, joilla me katsotaan, että on joku niin kuin huonompi, vähäisempi utilitaarinen arvo tälle yhteiskunnalle. Mitä me tehdään semmoiselle sitten? Ei niillä ole mitään arvoa, ei ole semmoista kuin ihmisarvo, ei ole mitään. Ei ole mitään, on vaan nihilististä, tarkoituksetonta, merkityksettömyyttä. Ei ole mitään syytä elää, ei ole mitään syytä olla. Tämä on vaan niin kuin, tämä on lyhkänä aika, mikä me täällä eletään ja sitten se on loppu. Sen jälkeen ei tule mitään. Sä et ole täällä minkään takia. Sä et ole täällä mitään varten. Sun jälkeen tulee ne, jotka syö sun perintös, jos sä edes jätät perintöä tänne. Kaikki tyhjän päivästä, tyhjän panttiin. Niin no eihän ne mihinkään mene. Että siis ei se poista niitä hyviä asioita, mitä sä pystyt ammentamaan siitä uskosta. Se yliluonnollisuuden poistuminen tai se, että sä oletat, että sitä yliluonnollisuutta ei ole. Ja jos ajatellaan niin kaksi erilaista versiota Jeesuksen tarinasta. Eli tämä Raamatun versio, missä Jeesus on yliluonnollinen hahmo ja Jumalan poika, niin siinähän Jeesus ei itse ole oikea. Sitten on jossakin on tämmöinen niin kuin todellinen Jeesus, mutta josta kumminkaan mitään rekordia, että millainen se todellinen Jeesus sitten oli. Et se on pelkkä tota, joo. Koska mennään siihen tempausuttuun? Onko tämä jotain tekstivariantti juttu? Siis eri Maria, kun se Jeesuksen äidetään Maria Magdalena, niin Maria käyttää näitä kalliita öljyjä ja sellaisia Jeesuksen hiusten ja jalkojen hierontaan. Ja sitten Juudas raivostuu siitä, että miksi sä tuhlasit nämä kalliit öljyt, kun me oltaisiin voitu myydä nuo ja saada valtava määrä rahaa, jolla me oltaisiin voitu auttaa köyhiä. Sitten siinä yhtäkkiä niin huomautetaan, että heti perään, että mutta hän sanoi näin ihan vain siksi, että hän kantoi seurueen rahapussia ja hän oli varas ja otti niistä rahoista itselleen. Ensinnäkin, mistä tämä kirjoittaja niin jotakin melkein 100 vuotta tapahtumien jälkeen voisi tietää tällaisen asian? Miten se voisi tietää, että kun mä puhuin niistä ennakko-olettamusta, tämä ennakko-olettamus tässä on se, että 100 vuotta sen jälkeen. Esimerkiksi Luukas kirjoitti evankeliuminsa aika lailla saman tien. Ja Luukas itse kertoo omassa evankeliumissaan, että hän on tarkoin selvittänyt, oi Teofilus, kaikki nämä jutut Teofilus, jolle hän kirjoitti tämän kirjeen. Sekä Luukkaan evankeliumi että apostolien teot. Ja Luukas oli Paavalin matkaseuralainen. No tähän voidaan sitten tietysti vastata, että koko Luukas on pelkkä joku pseudonyymi myöhempi ja tällainen näin. Mutta miksei vaan ottaisi niin kuin at face value, mitä siellä lukee. Ei tähän ole niin kuin sen kummempaa vastausta olemassa tälle muuta kuin, että tämä on tämmöistä hyperskeptisyyttä, joka niin kuin ei vaan voi missään kohdassa, millään tavalla ei voi antaa Raamatun seistä omilla jaloillaan, eikä voi antaa Raamatun itse puhua ja itse sanoa, mitä Raamattu sanoo, ja olettaa parasta ja olettaa sitä, että mulla ei mitään syytä ajatella sitä, että joku on väärentänyt tai joku on poistanut tai joku on lisännyt tai jotain muuta tämmöisiä. Toki tekstivarianttejahan Raamatussa on, niin kuin esimerkiksi Markuksen evankeliumin pitkä loppu ja sitten esimerkiksi tämä aviorikoksesta tavattu nainen, ja joka sattuu olla yksi jumalattomien lempiraamatun jakeista. Aina kun erehtyy kritisoimaan jotakin, niin sitten tulee jumalattomat, joka sanoo, joka on synnitön, heittäkö ensimmäisen kiveen. Ja sitten tarvitsisi sanoa, että kun toi on tekstivariantti, niin ei tiedä, mistä puhutaan. Tämä ei ole tekstivariantti käsittääkseni tämä, että tämän hän sanoi siksi, koska hän hallitsi rahapussia, koska hän oli varas Juudas. Mutta satoja vuosia sen jälkeen, tai 100 vuotta sen jälkeen, Juudas oli varastanut niistä rahoista. Ei mitenkään. Ehkä ne tiesi sen jälkikäteen, mutta mikä on heitetty sinne sekaan. Niin mitä sitten? Jos ne sen jälkikäteen sitten jostakin selvitti, että hei, täältä puuttuu rahaa. Kukas oli rahakirstuun, nyt kun Juudas on kuollut? Niin kukas hallitsi rahapussia? No se oli Juudas. Ai niin, joo, se oli Juudas. Täältä puuttuu. Juudaksen mokoma on varastanut. Mä tiesin, se on ollut tommonen aina. Ja tällainen. Ei sen tarvi olla
olla tämmöinen niin kuin 100 vuotta sen jälkeen tai jotain muuta vasta. Tämä on ihan tarpeeton oletus tommoinen. Se voi hyvin olla 30 vuotta, se voi olla 20 vuotta, se voi olla 10 vuotta tapahtumien jälkeen, se voi olla vuosi tapahtumien jälkeen, mistä tietää. Mutta se ennakko-oletus tuossa just on se, että Raamattu ei ole luotettava sen takia, koska vanhin löydetty manuskripti Uudesta testamentista on niin ja niin vanha, ja se ei ole ihmisille riittävän vanha. Mutta kun samalla standardilla arvioidaan muita antiikin teoksia, niin ei päästä lähellekään. Ei päästä lähellekään, mutta silti niille teoksille annetaan sellainen arvo ja luotettavuus, jota ei suostuta antaa Raamatulle, vaikka Raamatun attestaatio on paljon parempi. Raamatun käsikirjoitukset on paljon vanhempia kuin muita antiikin ajan kirjoitusta. Juudaksen demonisoimiseksi. Ja osittain sama tarkoitus on varmaan näillä 40 hopearahalla. Nämä on kaikki kirjoitusten täyttymystä, että Juudas teki mitä teki ja tämä, niin kuin, mitä hän sai palkaksi ja mitä niillä rahoilla tehtiin ja kaikkea muuta. Nämä on kaikki kirjoitusten täyttymystä, nämä on kaikki esimerkiksi psalmeissa. Sitten sinne on jäänyt kumminkin jotakin, mikä on ihan ristiriidassa sen Juudan demonisoinnin kanssa. Eli se tarina siitä, että miten se Jeesuksen kavallus käynnistyi. Eli se tarina menee niin kyseisessä evankeliumissa, että nämä Jeesus opetuslapsineen oli siellä Getsemaneessa ja Jeesus sanoi niille, että yksi teistä tulee kavaltamaan minut. Lapset sitten alkaa tietenkin tivaamaan, että kuka se on. Ja Jeesus sanoo, että Jeesus ottaa palan leipää, kastaa sen viiniin ja sanoo, että se on se henkilö, kenelle minä annan tämän leivän. Ja se ojentaa sen Juudalle. Siinä kohtaa, kun Juudas tarttuu siihen leipään, saatana menee Juudakseen sisälle. Mitä se tarkoittaa? Saatana meni häneen. Eli siis, ei käsitellä. Tuossahan on selvästikin sellainen tarina, jossa Jeesus itse tarkoituksella aiheuttaa sen oman kavalluksensa. Luukas 22. Happamattoman leivän juhla, jota pääsiäiseksi sanotaan, oli lähellä. Ylipapit ja kirjanoppineet miettivät, kuinka saisivat hänet surmatuksi, sillä he pelkäsivät kansa. Niin saatana meni Juudaaseen, jota kutsuttiin Iskariotiksi, ja joka oli yksi niistä 12. Tämä meni ja puhui ylipappien pyhäkön vartioston päällikköjen kanssa, miten hän saattaisi hänet heidän käsinsä. Ja he ihastuivat ja sitoutuivat antamaan hänelle rahaa. Ja hän lupautui ja etsi sopivaa tilaisuutta kavaltaakseen hänet heille ilman melua. Niin tuli se happamattoman leivän päivistä, jona pääsiäislammas oli teurastettava, ja hän lähetti Pietarin ja Johanneksen sanoen, menkää valmistakaa meille pääsiäislammas syödäksemme. No niin, kun puhutaan taas niistä ennakko-olettamuksista, niin me kristityt oletamme, ainakin niin kuin me, jotka pidämme Raamattua jonkunnäköisessä arvossa, ja uskomme, että se on Jumalan sana ja että se on totta, ja että se on johdonmukainen ja erehtymätön. Niin. Me uskomme, että evankeliumit täydentää toinen toisiaan, eli jotkut niistä kertoo asiat hieman eri tavalla, eri perspektiiveistä, ja silloin tämmöinen detalji, niin kuin se, että milloin täsmälleen se nyt se saatana meni häneen, se ei ole juurikaan relevantti, koska tämäkin, että saatana meni häneen, niin se pitäisi niin kuin käsitellä tämmöisenä teologisena tapahtumana, että mitä se tarkoittaa, mitä sillä tarkoitetaan, että saatana meni häneen. Menikö saatana hänestä pois välillä, menikö saatana häneen monta kertaa vai oliko se, mitä se tarkoitti, saiko hän tämmöisen niin kuin paholaiselta tämmöisen impulssin vai, että Juudas kavaltaa Jeesuksen, niin se on typologinen tapahtuma, tai siis se on antityyppi, tyypin täyttymys. Antityyppi eli vastatyyppi, eli niin kuin, kun sulla on pala, niin sitten sulla on vastapala. Palapelin pala ja vastapala, sama on niin kuin tyyppi ja antityyppi. Eli kun kirjoituksessa on ennustettu, että hän, meillä on täällä psalmi 41. Ystävänikin, johon minä luotin, joka minun leipäni söi, nostaa kantapääni minua vastaan. Tämä kohta ennustaa tämän Juudaksen kavalluksen. Ja Uusi testamentti vahvistaa sen. Tämä kohta, tämä psalmi 41 ja 9 on ihan yleisesti nähty, kuten näistä, nämä on cross-references, nämä on ristiviittauksia. Ja itse asiassa joo, tässä se on Johannes 13 ja 18, se
totisesti, ei ole palvelijaisen herrassa suurempi, jos te tämän tiedätte, olette autuat. En minä puhu teistä kaikista, minä tiedän, ketkä olen valinnut. En ole valinnut tuota juuttaa mokomaa, mutta tämän kirjoituksen piti käymään toteen. Jeesus itse sanoo, Jeesus itse lainaa, psalmi 41. Joka minun leipääni syö on nostanut kantapäänsä minua vastaan. Ja Lukan mukaan toi, että tämä tapahtuu, tämä kavallus. Lukan mukaan se on suunniteltu paljon aikaisemmin. Niin Saatana meni Juudaaseen, jota kutsuttiin Iskariotiksi, joka oli yksi niistä 12. Tämä meni ja puhui ylipappien ja pyhäkön vartioston päällikköön kanssa, miten hän saattaisi hänet heidän käsinsä. Ja he ihastuivat ja sitoutuivat antamaan hänelle rahaa. Ja hän lupautui ja etsi sopivaa tilaisuutta kavaltaakseen hänet heille ilman melua. Niin tuli se happamattoman leivän päivistä, jona pääsiäislammas oli teurastettava, ja hän lähetti Pietarin ja Johanneksen sanoen, menkää valmistakaa meille pääsiäislammas syödäksemme. Tämä on se tapaus, mistä tuolla niin kuin Johanneksen evankeliumin 13. luvusta puhutaan. Tämä instanssi, jossa se tapahtuu, että Jeesus antaa Juudakselle sen leivän, ja niin Juudakseen menee Saatana, ja sitten Juudas menee pois. Mutta siis tässäkin niin Saatana meni Juudakseen. Tämä sanoo ihan samalla tavalla, että Saatana menee Juudaseen. Niin sitten pitää kysyä, että meneekö Saatana kahta kertaa Juudaseen, meneekö Saatana välillä pois, vai tarkoitetaanko sillä kenties, että Saatana menee Juudaseen, niin tarkoitetaanko sillä niin kuin jotakin muuta kuin sitä, että sinne niin kuin menee joku niin kuin konkreettisesti joku henkiolento, joku yksittäinen henkiolento, jota kutsutaan Saatanaksi, vai onko Saatana tässä joku käsite enempi, koska sitten mietitään, että okei, oliko kyseessä joku, niin kuin, joku yksittäinen demoni, tai niin Saatana piti lopettaa kaikki muu, mitä hän teki sillä hetkellä, ja mennä nimenomaan Juudaseen, vai on joku muu tämmöinen niin kuin tapa ilmaista se, että joku tämmöinen niin kuin vähän yliluonnollisempi impulssi oli se, mikä saa Juudan tekemään tämän asian. Ja mulla itselleni on tässä vähän semmoinen niin kuin semmoinen, mitä mä nyt ajattelisin tästä, kun mä olen omistautunut tietysti sille ajatukselle, että mä uskon, mitä Raamattu sanoi ja tällä lailla näin, mutta tämä ajatus siitä kumminkin, että Juudas kavaltaa Jeesuksen, niin se on predestinoitu asia, se on ennalta määrätty asia, se on profetoitu asia, niin kuin kaikki muukin asiat on predestinoitu ja ennalta määrätty asioita, niin kuin kaikki, mitä tapahtuu, niin kuten mä uskon. Hän menee ja hän tekee, mitä hän tekee sen takia, koska Jumala on määrännyt, että niin tulee tapahtumaan. Mutta ja siksi musta itsestäni vaan niin kuin joskus tuntuu hassulta, että Raamattu sanoo, että Saatana meni ja tämä oli tämmöinen niin kuin saatanallinen impulssi. Mutta toisaalta sitten pitää muistaa, että sehän on, Saatanakin on Jumalan Saatana ja Saatana on Jumalan välikappale ja Saatana toteuttaa Jumalan suunnitelmaa ja Saatana ei tee yhtään sen enempää kuin mitä Jumala Saatana antaa tehdä. Se on kuin rakkikoira liassa. Se ei saa yhtään kauemmas mennä, ei yhtään sen enempää tehdä kuin mitä Jumala antaa sille luvaa ja valtuudet. Ja me ei ymmärretä, miksi näin on. Me ei oikeastaan edes niin kuin kunnolla mun mielestä ymmärretä sitä niin kuin koko käsitettä, mikä Saatana on. Saatanasta on paljon semmoista niin kuin oppia, mikä on niin kuin kristiuskoon vakiintunutta, mitä mä en niin kuin ihan suoraan allekirjoita, mutta semmoinen käsite kristinuskossa on, kun Saatana, ja tässä sanotaan, että Saatana meni Juudaaseen, ja mä itse en otta sitä niin kuin ihan tosta vaan semmoisena, että henkiolento nimeltä Saatana, se ainut Saatana, joka niin kuin Saatana on, niin se henkiolento lopetti kaiken muun, mitä se teki, koska se ei ole kaikki voipa eikä kaikkialla läsnä oleva eikä kaikki tietävä, vaan se on niin kuin rajallinen tapaus, eikä rajaton ja ääretön niin kuin Jumala. Ja se meni itse henkilökohtaisesti, meni Juutaaseen sisällä ja sitten Juutaksen mokoma meni ja teki mitä teki. Mutta tämä yrittää, Tiina Viik yrittää tässä sanoa, että tämä oli tämmöinen self-fulfilling prophecy, että Jeesus manipuloi Juudas paran tekemään, mitä Juudas sitten teki, mutta ei tämä niinku edes Raamatun narratiivin mukaan, jos pistää, niinku, just nyt jos ottaa huomioon sen kronologian,
ottaa huomioon, että ei ole vaan niin kuin, että voi, jos sä haluat oikeasti lukea raamatu kronologisesti, niin sit sun pitää hyppiä hirveästi joka suuntaan, sun pitää hyppiä kirjasta toiseen, jakesta toiseen, luvusta toiseen koko ajan, jos sä oikeasti, sitä varten semmoinen kronologinen raamattu voisi olla oikeasti jopa hyvä, mutta tässä niin kuin se kronologia, minkä raamattu, kun se asetetaan kronologisesti, nämä kaikki synoptiset evankeliumit, se mitä ne kertoo. Anteeksi, taas mä sanoin, että taas mä tein tuon saman virheen. Johanneksen evankeliumi on synoptinen evankeliumi. Kun evankeliumin narratiivi laitetaan, niin kuin yhdessä harmonisoidaan ja pannaan kronologisesti yhteen, niin silloin tämä, että Juudas käy siellä, käy kähmimässä siellä noiden fariseusten kirjaoppineiden luona ja sopii, että mitä siitä saa palkaksi, että hän tämmöisen tempun tekee, tämmöisen kelmin tempu. Se tapahtuu paljon ennen. Se tapahtuu ainakin vuorokautta ennen kuin mitä tapahtuu tämä, että he on siellä yläsalissa yhdessä ja Jeesus murtaa leivää ja antaa viiniä näille opetuslapsille ja sanoo, että tämä on mun ruumiini ja tämä on mun vereni ja sitten hän sanoo, joku teistä kavaltaa mut se on se, jolle mä annan tämän leivän. Ja niin saatana meni häneen, niin kuin oli tuo Johanneksen evankeliumi. Se on viikkoa ennen. Tässä vaan sanotaan, että niin tuli se happamattoman leivän päivistä. Sitä ennen on niin kuin kerrottu tämä, missä Juudas jo, tässä se oli lähellä, se happamattoman leivän juhla. Ylipapit, kirjaoppineet miettivät. Ja sitten Juudas sai kuninkas idean ja meni sinne, kuule, teki kaikki. Voi voi, meillä on tässä kyllä niin raamatuskolaaria. Että ja voimiaan siihen, että se sillä leipäpalan ojentamisella saa saatanan menemään Juudaan sisälle. Tämä on jotakin, mitä Raamatun tutkimuksessa varoitetaan, eisegeesi, eli asioiden lukeminen sisälle tekstiin. Tämä ei ole tekstistä uloslukemista, eli eksegeesiä tämä, että nimenomaan tämä Jeesuksen teko ojennus, tämä leivän ojennus sai aikaiseksi sen, että saatana meni. Ei se siellä tekstissä lue. Ei tämä ole niin kuin tekstistä luettua asiaa. Tämä on tekstin sisälle luettua asiaa. Tämä ei edes yritä. No tietenkään sitä voi vaatia ihmiseltä, joka ei ole kristitty, mutta tai siis ei voi olettaa juuri muuta ihmiseltä, joka ei ole kristitty, mutta ei tämä ole oikea tapa lukea raamattua, tämä on. Ja sitten jos ottaa huomioon tuon, mitä Luukas kirjoittaa taas tuossa, niin se on sama asia. Antako Jeesus jonkun tajaumaisen leipäpalan siinäkin sitten Juudakselle, kun Juudas meni sinne kähmimään näiden fariseusten kirjaoppineiden kanssa, että mitä Jeesuksen kavaltaminen sitten maksaisi ja miten se tapahtuisi. Jos se ei haluaisi, että sitä kavalletaan, niin miksi se tekisi sen? Miksi se tekisi semmoisen loitsun? Ei se ole loitsu ja niin kuului tapahtua. Niin kuuluu nimenomaan tapahtuu, mutta se ei ole mistään loitsusta kiinni, vaan se on Jumalan säätämyksestä kiinni, mitä tapahtuu maailman historiassa ja missä järjestyksessä. Mutta saatan menemään Juudaaseen sisälle. Ja toisekseen se, että ei tunnu sattumalta, että kaikista tavoista, miten se olisi voinut ilmaista sen, kuka se kavaltaja on, se olisi voinut vaan sanoa, että hei, se on tuo tyyppi. Niin se otti palan leipää, kastoi sen viiniin ja ojensi sen. Millä tuo kuulostaa? Ystäväni, joka minun leipääni söi. Niin tässä oli just tämä, että Jeesus voisi tehdä mitä vaan, miten vaan. Ei Jeesus tee mitään muuten vaan. Jeesus teki tämän näin, koska se täyttää kiinnotukset. Tuo kuulostaa siltä, että se antoi sille ehtoollisen. Niin se alkuperäinen kirjoittaja, joka on kirjoittanut tuon, niin se on tajunnut sen tarinan pointin, että Jeesus itse oli toimiva, niin se aktiivinen toimija tässä. Se järjesti itse oman kavalluksensa. Joo, Jumala on järjestänyt itse koko maailman historian ja kaiken, mitä maailman historiassa tapahtuu. Sinä ei ole mitään ihmeellistä tai mitään niin kuin kontroversiaalia kristinuskon sanoman kannalta tai kristinuskon totuuden, niin kuin sen niin kuin totuuskysymyksen, että onko kristinusko totta vai ei. Että onko Jeesus järjestänyt itse oman ristinaulitsemisensa. Hän itse sanoo, että ei multa kukaan mun henkeäni riistä, vaan mä itse annan sen. Ei kellään ole valtaa riistää Jeesukselta hänen henkeään, vaan hän itse antaa sen. Ja oli
tapauksia, instansseja, joissa Jeesusta yritettiin jo mestata tai kivittää. Ja mitä Jeesus tekee? Jeesus vaan menee pois, koska ei ollut vielä hänen aikansa. Jeesus vältti semmoisella mystisellä tavalla sen, että hänet otetaan kiinni tai kivitetään siihen paikkaan, koska ei ollut vielä oikea aika. Täyttääkseen sen kohtalonsa, eli jotta se kuolisi ristillä ihmisten syntien tähden. Juu, se oli aina tarkoitus ennen maailman perustamista, ja se on jo ensimmäisessä Mooseksen kirjassa, kun me luetaan siitä, miten ihminen lankee syntiin, Aadam ja Eeva lankee syntiin, heille karkotetaan paratiisista. Ennen kuin se tapahtuu, niin kun he syö siitä hedelmästä, heidän silmänsä aukeaa, he huomaa, että he on alasti ja he häpeää omaa alastomuuttaan. He ottaa lehtiä puista ja tekee niistä itselleen vaatteet. Ja Jumala tulee heitä etsimään. Hän kutsuu Aadamia ja kysyy, missä sinä olet. Ja Jumala riisuu heiltä heidän itse tekemänsä vaatteet ja pukee heidät eläimen, he pukee heidät nahkavaatteisiin. Mitä se vaatii? Mitä se tarkoittaa? Se vaatii sitä, että Jumala tappaa eläimen. Ja se on ensimmäinen viittaus, mikäli olen oikeassa, ellei joku osoita, että olen väärässä, niin se on ensimmäinen viittaus Jeesuksen ristin kuolemaan. Se on symbolinen teko, että eläin, joka ei ole tehnyt sitä pahaa, joku muu taho, joka ei ole tehnyt sitä pahaa, minkä he on tehnyt, saa kärsiä ja saa kuolla sen takia, mitä he on tehnyt, jotta he sais elää, että heidän ei tarvitsisi kuolla siihen paikkaan. Eikä ainoastaan se, vaan myös se kuolema tuottaa sellaisen vaatetuksen heille, joka kelpaa Jumalalle. Se on Kristuksen vanhurskauden symboli, joka puetaan heidän päällänsä. Tämä eläimestä saatu nahkavaate. Tämä eläimen piti kuolla. Ja samalla kun se teki tämän ja se antoi Juudaalle tämän inhottavan tehtävän, niin se antoi sille ehtoollisen. Että se antoi samalla siunauksen kumminkin Juudaalle, koska se pisti sen niin kuin mahdolliselle asialle. Että se niin kuin aiheutti sille hyvin karun kohtalon sillä, että se ojensi sen leiväpalan juuri sille. Mutta koska mä en ihan ymmärrä tätä ehtoollisuutta tässä. Jos me ajatellaan sitä niin kuin ehtoolliskeskustelua tai niin kuin väittelyä ehtoollisesta tai tätä, niin kuin, että mitä ehtoollinen on ja mitä se symboloi, mitä se tarkoittaa, mitä se saa aikaan, millä tavalla se on oikeasti tehollinen eikä vain symbolinen, näistä asioista me väitellään kristinuskon sisällä. Niin kysymys on nyt sitten siitä, että oliko tämä niin kuin Kristuksen ruumis, joka hänenkin puolestaan annettiin, vai annettiinko, koska Jeesus itse sanoi, että mä tiedän kenet mä olen valinnut, ja teksti on aika selvä siinä, että Juudasta hän ei ole valinnut, niin onko hän kuollut sellaisenkin puolesta, jota hän ei ole valinnut, ja niinpä, jos tämä oli tämmöinen, niin kuin, jos tämä oli se niin kuin ehtoollinen, jos tämä oli ehtoollisleipä sellainen, että siinä oli ehtoollisleivän teho, ja että se oli kastettu siihen viiniin, jossa on ehtoollisviinin teho, kuten olettaa sopii, jos uskoo, että ehtoollisen nauttiminen on tämmöinen, että ehtoollisessa itsessään niin kuin tapahtumana on tällainen niin kuin mystinen tai niin kuin joku tämmöinen, että se on tämmöinen tehollinen tapahtuma, mitä se silloin teki sille leivälle. Söikö se sen? Teksti ei kerro. Heittikö se sen pois, niin kuin joku otaksu ounasteli. Että se varmaan heitti sen pois. Teksti ei kerro. Ei ole mitään tämmöistä. Kirjoittajat ei ole ymmärtäneet tätä sanomaa, että ne ei ole ymmärtäneet tätä kohtaa. Joo. Mistä se nyt se oli se tempausuttu? Tämä piti olla ylös tempausuttu. Nytkö mennään vihdoin asiaan? Peräiseen tilansa, kun mitä rakentaa yhtä suuren jäsenmäärän omaava kristitty kirkko. Niin siis mä saatan nyt kuulostaa epäreilulta, kun mä en kuuntele tätä kaikkea osittain puolella päällä. En mä tarkoita mitenkään niin kuin ilkeä olla, mutta varmasti niin kuin sinällään niin kuin mielenkiintoista kuunneltavaa tämä kaikki, mitä mä skippasin yli, mutta mä halusin kuunnella nimenomaan tätä ylöstempausjuttua. Ja ei mulla riitänyt kärsivällisyys.
Joo, tämä on ihan mielenkiintoista, mutta ei tämä tule tällä valmiiksi. Tämä sujuu mun mielestä yli odotusten. Mulla on pikkusen ramppikuume tehdä tämmöistä extemporea juttua, jota mä en ole käsikirjoittanut itselleni. Mutta tässä on vielä aika tovi. Siis tässä on vielä aika tovi matku läpikäymättä, jotenka mä jätän tämän ihan niin kuin suosiolla nyt seuraavaan kertaan. Ja katsotaan, koska se seuraava kerta on. Mä haluan tämän kyllä käydä, ei siinä mitään. Tämä on niin kuin ihan mielenkiintoista niin kuin kuunnella ja analysoida tämä. Ei nämä ole uusia argumentteja eikä semmoisia, mitä ei ole ennen kuultu. Tästä poikkia mä jatkan toisella kerralla. Sorono.